Tervetuloa kuulemaan Ursan esitelmää. Teet on jo linjoilla paljon, mutta aihekin on tietysti varsin vetovoimainen. Yleisökysymyksiä voi tosiaan esittää koko tämän esitelmän ajan chatissa, mutta ne sitten käsitellään vasta esitelmän päätteeksi. Eli malttia sinne asti. Mustat aukot on aihe, josta tekisi mieli sanoa, että ne eivät juuri esittelyjä kaipaa, mutta toisaalta niihin liittyy paljon harhaluuloja, joten rautaisannossa tällaista musta aukkotietoutta ei varmasti ole pahitteeksi. Mustista aukoista on viime aikoina tullut yksi keskeisimmistä tutkimusaiheista kosmologiassa. Niiden törmäyksiä on vihdoin opittu havaitsemaan gravitaatioaalloilla, ja mustan aukon tapahtumahorisontin varjo on saatu ensimmäistä kertaa radioaalloilla otettuun kuvaan. Mustia aukkoja siis on, niitä havaitaan kiivaasti, mutta meidän nykyinen tietämys näistä arvotuksellisista kohteista loppuu mustia aukkoja ympäröivään tapahtumahorisonttiin, ja sen toiselta puolelta tutkijoilla on paljon arvauksia, mutta ei vielä tietoa. Mistä mustat aukot on tulleet, minne ne johtaa ja mitä niiden olemassaolo kertoo luonnon syvimmistä lainalaisuuksista? Mustista aukoista on meille saapunut kertomaan teoreettinen fyysikko ja tietokirjailija Tommi Tenkanen, jolta on tänä syksynä ilmestynyt Ursan kustantamana kirja Matka mustaan aukkoon. Ole hyvä, Tommi. Kiitos paljon, Anne, ja hei vaan kaikille. Mun nimi on tosiaan Tommi Tenkanen, ja tänään aiheena on Matka mustaan aukkoon, että tulette saamaan tosiaankin todellisen rautaisannoksen tietoutta mustista aukoista. Vähän tarkemmin aiheena tänään on seuraavat kysymykset ja niihin sitten myös vastauksia toivon mukaan. Eli mitä mustat aukot ovat, miten ne ovat syntyneet, minkälaisia erityyppisiä mustia aukkoja on, mitä mustan aukon sisällä on ja miten mustia aukkoja sitten ylipäätään tutkitaan, että miten mustia aukkoja havaitaan ja mistä me voidaan tietää, että niitä nyt on olemassa maailmankaikkeudessa. Toisaalta sitten mustat aukot on myös hyvin ajankohtainen tutkimusaihe siinä suhteessa, että paitsi että niitä voidaan havaita, niin niitä voidaan myös käyttää tietynlaisena työkaluna tutkittaessa luonnon syvimpiä lainalaisuuksia. Että viime kädessä tutkijoiden tavoitteena on eri teorioiden, kuten kvanttimekaniikan ja yleisen suhteellisuusteorian yhdistäminen, eli viime kädessä sitten niin kutsuttu kaiken teoria. Mutta ennen kuin ehditään sinne asti, niin esittelen seuraavaksi hiukan itseäni, sitä, että mitä nyt oikeastaan olen tutkinut ja minkälainen mun urani tähän saakka on ollut. Kuulette vähän, että minkälaista tutkijan työ on ja missä se tapahtuu. Sitä ennen mainitsen vielä tuosta, mistä Annekin sanoi jo tuossa heti alkuun, eli sitä mukaan kun kysymyksiä tulee, niin laittakaa ilman muuta niitä tuonne chattiin YouTubessa. Mielelläni vastaan niihin sitten esitelmän päätteeksi. Noin tunnin verran menee itse esitelmään ja sitten toinen tunti on varattu näille kysymyksille. Mutta aloitetaan tosiaan siitä, että kuka minä itse olen. Mun nimi on siis Tommi Tenkanen. Olen koulutukseltani teoreettinen fyysikko, tarkemmin sanottuna kosmologi. Eli mun tutkimusaiheet on koskettanut koko maailmankaikkeutta, erityisesti sen alkuvaiheen tapahtumia. Ja kuten Anne mainosti, niin olen myös tietokirjailija. Multa on tähän mennessä ilmestynyt Ursalta 2 yleistajuista tietokirjaa kosmologian eri aiheista, joista nyt tämä viimeisin on mustista aukoista ja näistä molemmista kirjoista kohta hiukan tarkemmin. Sitä ennen kuitenkin tästä teoreettisen fyysikon urastani. Mä olen itse Itä-Suomesta kotoisin, mutta opiskellut ja väitellyt sitten teoreettisen fysiikan alalta filosofian tohtoriksi Helsingin yliopistossa. Tein siellä väitöskirjani vuonna 2016 kosmologiasta Kumpulan kampuksella, joka tässä vasemmalla olevassa kuvassa on esitettynä. Se oli mun koti monen vuoden ajan, mutta kuten sitten tutkijan uralla hyvin tyypillistä on, niin väiteltyäni lähdin sitten tutkijatohtoriksi ulkomaille. Ensimmäiseksi suuntasin Isoon-Britanniaan, jossa vietin 2 vuotta, vuodet 2016-2018, Queen Mary University of Londonissa, joka on kuvattuna tässä oikealla olevassa kuvassa. Siellä
Queen Maryn kampus sijaitsee Mile Endissä, kirjaimellisesti mailin päässä Lontoon keskustasta. Vasemmalla olevassa kuvassa taas minä vuonna 2017 perienglantilaiseen tapaan teellä. Sen jälkeen, kun olin saanut 2-vuotisen tutkijatohtorin pestin päätökseen tuolla Queen Mary University of Londonissa, suuntasin sitten Atlantin toiselle puolelle, jossa oli vuodet 2018-2020 Johns Hopkinsin yliopistossa Yhdysvaltain itärannikolla. Olin siellä research fellowna muutaman vuoden. Vasemmalla ylhäällä olevassa kuvassa on tämä Hopkinsin hyvin kaunis amerikkalainen yliopistokampus. Vasemmalla alhaalla sijainti. Johns Hopkins sijaitsee Baltimoren kaupungissa. Yhdessä tuon Yhdysvaltain pääkaupunki Washington DC:n kanssa ne muodostaa sellaisen yhteisen metropolialueen tuohon itärannikolle. Ja Washington DC:ssä sijaitsee myös Yhdysvaltain tiedeakatemia, jonka pihalta on kuva tässä oikealla. Siinä mä nojailen Yhdysvaltain tiedeakatemian pihalla olevaan Einstein-patsaaseen, mikä onkin hyvin sopiva tämän esitelmän kannalta, koska tänään tosiaankin aiheena yleinen suhteellisuusteoria ja sen ennustamat mustat aukot. Tutkimuskohteet mulla on vaihdellut kosmologian aloilla hiukan laidasta laitaan. Mä oon tutkinut itse pimeää ainetta, mustia aukkoja ja sitten asioita, joissa nämä molemmat tietyllä tavalla kytkeytyy tai saattaa kytkeytyä, sanotaanko näin, eli alkurajahdystä, joka sitten myös määrää tietysti monella tapaa maailmankaikkeuden myöhempää kehitystä ja on senkin takia mielenkiintoinen tutkimusaihe. Tällä hetkellä mä toimin Aalto-yliopistossa tutkimusrahoituksen asiantuntijana, eli keskityn siellä tiede- ja teknologiaprojektien tutkimusrahoitukseen. Olen toiminut Aalto-yliopistossa vuodesta 2020 eteenpäin, eli nyt yhteensä hiukan yli vuoden verran. Tuossa oikealla olevassa kuvassa mä olen käymässä Metsähovin radioteleskoopilla Kirkkonummella. Se on Aalto-yliopiston Metsähovin radio-observatorion 14-metrinen, alkaisijaltaan 14-metrin kokoinen teleskooppi, varsin komea ilmestys, varsinkin sen juurelta katsottuna. Myös tämä kuva on hyvin sopiva tähän esitelmään, koska tällä Metsähovin radioteleskoopilla havaitaan muun muassa varhaisen maailmankaikkeuden mustia aukkoja, niin kutsuttuja kvasaareja. Ja vaikka niistä ei tänään puhuta sen enemmän, puhutaan vähän muista mustista aukoista, niin mainitsen kuitenkin tosiaan tämän, mitä Annekin tässä sanoi, että olen julkaissut tässä ihan kuukausi sitten uuden kirjan Matka mustaan aukkoon, alkurajahdyksesta kaiken teoriaan, on tämä uuden kirjan nimi, se on tässä oikealla esitettynä. Vasemmalla taas on mun edellinen kirjani, 2 vuotta sitten ilmestynyt Pimeän aineen arvoitus, joka kertoo sitten maailmankaikkeuden täyttävästä pimeän aineen komponentista, jonka tarkempaa luonnetta ei vielä toistaiseksi tunneta. Viimeiseksi, ennen kuin siirrytään mustiin aukkoihin, niin haluan vielä tässä hyvin lyhyesti mainostaa tällaista yhteisprojektia, mikä tehtiin Helsingin yliopiston, Aalto-yliopiston ja sitten muun muassa Ursan kanssa ja Suomen fyysikkoseuran kanssa. On tämmöinen A Night with the Space Novelists-sarja, joka on katsottavissa YouTubessa. Tässä YouTube-sarjassa mä haastattelen 3 melko vastikään fysiikan alalta Nobelin palkinnon saanutta tutkijaa, erityisesti kosmologiaan ja tähtitieteeseen keskittyen. Että siellä on haastateltavana muun muassa Reinhard Genzel, joka sai Nobel-palkinnon mustista aukoista vuonna 2020. Suosittelen esimerkiksi tämän esitelmän päätteeksi katsomaan YouTubesta tämän Night with the Space Novelists-sarjan. Kaikki haastattelut on noin 1,5 tunnin mittaisia ja suomeksi tekstitettyjä. Mutta se minusta itsestäni ja aiemmista töistäni siirrytään sitten mustiin aukkoihin. Ja tehdään se miettimällä ensin hetken aikaa, että mitä painovoima oikeastaan on. Että minkä takia esineet putoaa vaikkapa maapallolla tai minkä takia ne avaruudessa hakeutuu toisiaan kohti. Isaac Newton esitti 1600-luvulla tällaisen ajatuksen, mikä pysyykin vallitsevana käsityksenä joku sen vuosisadan, että painovoima on tämmöinen universaali, koko maailmankaikkeudessa vaikuttava näkymätön voima, joka saa kaikki massalliset kappaleet hakeutumaan toisiaan kohti. Tämä sitten selittää sen, että minkä takia esimerkiksi
esineet putoaa maapallolla ja toisaalta myös sen, että minkä takia esimerkiksi planeetat on sidottuja aurinkokuntaan, että miten ne jää kiertämään aurinkoa. Planeetathan ei putoa aurinkoon tai kuu ei putoa maahan sitä varten, että niillä on edelleen vauhtia, jonka turvin ne sitten yhtä paljon liikkuu eteenpäin radallaan kuin mitä ne putoaa aina maata tai planeettojen tapauksessa aurinkoa kohti. Mutta pitkään ajateltiin, että tosiaankin tämä johtuu siitä, että maailmankaikkeudessa vaikuttaa tällaisia erilaisia näkymättömiä voimia, jotka saa aikaan tämän painovoiman. Einsteinin myötä tämä kuva painovoimasta kuitenkin tarkentui. Painovoima ei oikeastaan olekaan mikään tämmöinen voima, joka vaikuttaisi kahden kappaleen välillä siten, että ne ikään kuin vaihtaisi jotain tällaisia hiukkasia, niin kuin hiukkasfysiikassa tapahtuu, tai muutenkaan, että olisi mitään tämmöistä näkymätöntä vuorovaikutusta kahden eri kappaleen välillä. Sen sijaan painovoima Einsteinin yleisessä suhteellisuusteoriassa on aika avaruuden kaarevuutta. Eli painovoima selittyy yleisessä suhteellisuusteoriassa sillä lailla, että kaikki massalliset kappaleet painaa kuopan aika-avaruuteen siten, että kappaleet, jotka on niiden läheisyydessä ja tuntee sen aika-avaruuden kaarevuuden, ne lähtee putoamaan sitä kuoppaa kohti ja sen takia sitten päätyy esimerkiksi maan pinnalle, ellei niillä ole sellaista vauhtia, jonka turvin ne jää esimerkiksi maata kiertävälle radalle tai jopa ohittaa maan silloin, kun aika-avaruuden kaarevuus sen sallii. Tätä voi havainnollistaa siten, niin kuin tässä kuvassa on tehty, että voidaan ajatella, että aika-avaruus, joka siis koostuu kolmesta avaruusulottuvuudesta, korkeus, leveys, syvyys, ja yhdestä aikaulottuvuudesta, niin voidaan ajatella, että aika-avaruuden kudelma on ikään kuin tällainen kumimatto, johon massalliset kappaleet painaa kuopan, ja jota kohti sitten on mahdollista aika-avaruudessa pudota. Mä vilautan tässä lyhyesti ainoaa kaavaa, jonka tulette näkemään tässä esitelmässä. Tämä on niin kutsuttu Einsteinin kenttäyhtälö, jonka mä oon tässä ottanut esiin sitä varten, että vaikka nyt voidaankin havainnollistaa painovoimaa tai aika-avaruuden kaarevuutta sillä lailla, kun se tässä kuvassa on tehty, että on tämmöinen kaksiulotteinen kumimatto, johon on massallinen kappale painanut reijän, tai ei reikää, vaan kuopan, niin kuitenkin kysymys on tosiaankin neliulotteisen aika-avaruuden kaarevuudesta, ja sitä voi olla aika hankala visuaalisesti mieltää. En mäkään sitä visuaalisesti kykene hahmottamaan. Se, mikä viime kädessä johdattaa sen äärelle, että minkälaista painovoima on tai minkälaisia ilmiöt mustien aukkojen lähellä on, niin se on viime kädessä tämä yleisen suhteellisuusteorian matematiikka, josta saadaan kiittää Albert Einsteinia ja hänen työtään tuossa 1900-luvun alussa. Mutta ei siitä ehkä sen enempää. Voidaan todeta siis, että painovoima on aika-avaruuden kaarevuutta ja kaikki massalliset kappaleet painaa kuopan aika-avaruuteen. Tai jos keskitetään sitä massaa äärimmäisen tiheästi yhteen pisteeseen tai riittävän pienen säteen, riittävän pienen etäisyyden sisään, käy niin, että aika-avaruuteen puhkoutuu reikä. Ja musta aukko ei oikeastaan ole mitään enempää eikä vähempää kuin reikä aika-avaruudessa. Et tähän aika-avaruuden kudelmaan on repeytynyt reikä. Se yksi matemaattinen piste, johon se reikä on syntynyt, on se mustan aukon keskusta, jossa aika-avaruuden kaarevuus kasvaa äärettömän suureksi. Ja sen takia tätä paikkaa kutsutaan singulariteetiksi. Oikeastaan musta aukko siinä mielessä on vähän enemmän kuin tämä pelkkä reikä, että musta aukkoa ympäröi aina tapahtumahorisontti. Tapahtumahorisontti on sellainen kuvitteellinen tai sanotaanko näkymätön rajapinta neliulotteisessa aika-avaruudessa, minkä sisältä mikään ei voi paeta. Et jos päätyy tuonne mustan aukon tapahtumahorisontin sisälle, vääjäämättä putoaa sinne keskustan singulariteettiin, eli paikkaan, jossa aika-avaruuden kaarevuus kasvaa äärettömän suureksi. Siinä mielessä musta aukkoa, joka siis, jota voidaan, mustana aukkona voidaan pitää kaikkea sitä, mikä tuon tapahtumahorisontin sisään kätkeytyy, niin siinä mielessä tätä voi verrata vesiputoukseen, että
vesiputous on sellainen, että siinä vesiputouksen partaalla väistämättä putoaa alas, ikään kuin tapahtumahorisontista aina putoaa sinne mustan aukon keskipisteeseen, mutta kauempaa näin ei välttämättä käy, että jos sijaitsee mustan aukon tapahtumahorisontin ulkopuolella, vaikkapa jossain täällä tässä kuvassa, tässä oikealla alalaidassa, niin ei välttämättä putoa tuonne tapahtumahorisontin sisään, vaan on edelleen mahdollista paeta siitä mustan aukon vaikutuspiiristä. Samalla lailla vesiputouksen yläjuoksulla voi edelleen, jos he riittävän kovaa meloa, voi jatkaa matkaansa tuonne yläjuoksulle tai muualle, mutta jossain kohtaa tulee vastaan raja, jossa voimat ei enää mitenkään riitä siihen, että kykenisi pakenemaan sitä vetovoimaa tai aika-avaruuden kaarevuutta ja putoaa sen vesiputouksen partaan yli alajuoksulle. Samalla tavalla kuin mustan aukon tapahtumahorisontin ylitettyään väistämättä putoaa sinne mustan aukon keskelle. Ja musta aukkoa nyt kutsutaan mustaksi nimenomaan sitä varten, että sieltä ei pakene mikään, ei edes valo. Valo, joka on maailmankaikkeuden nopein asia, se on yleiseen suhteellisuusteoriaan sementoitu, että asia on näin, ja myös havaintojen vahvistamaa, että kaikki tukee tätä. Ja jos kerran valo ei voi tuolta tapahtumahorisontin sisältä paeta, se tarkoittaa sitä, että tämä alue on täysin musta ulkopuolelta katsottuna, eli meillä ei ole mitään keinoa saada tietoa sieltä mustan aukon sisältä, eikä se tosiaankaan heijasta eikä loista valoa ensinkään. Mustan aukkoon voi ainoastaan pudota sisään. Voi tietysti kysyä sitten, että no, mitä käy, jos putoaa mustaan aukkoon? Mitä tapahtuu, jos uhkaa päätyä tällaiselle alueelle, jossa aika-avaruuden kaarevuus kasvaa niin suureksi, että ei enää, vaikka miten kiihdyttäisi ja miten tekisi töitä, niin ole mahdollista paeta sieltä tapahtumahorisontin sisäpuolelta. No, siinä käy niin, että jos meillä on joku tämmöinen epäonninen astronautti, joka on päätynyt lähelle, ja hän lähtee putoamaan kohti mustaa aukkoa jalat edellä, niin tapahtuu tämmöinen spagettifikaatioksi kutsuttu venyminen, jossa astronautti alkaa venyä spagetti sen suikeron tavoin. Tämä johtuu siitä, että kun mustaan aukkoon hyppää jalat edellä, niin väistämättä jalkoihin kohdistuu jossain kohtaa huomattavan paljon suurempi painovoima, eli toisin sanoen aika-avaruuden kaarevuus on paljon suurempaa täällä jalkojen alueella kuin mitä se on pään alueella, ja tämän johdosta tämä epäonninen astronautti alkaa venyä viime kädessä sellaiseksi pakettisuikeroksi. Eli en suosittele kokeilemaan sitä, että menisi mustan aukon lähelle, johtuen siitä, että tai riippumatta siitä, että mitä siellä mustan aukon, mustan aukon sisällä tapahtuu, niin jo ulkopuolella voi käydä aika köpelösti, koska venähtää tällaiseksi pakettisuikeroksi näiden niin sanottujen vuorovesivoimien johdosta. Vuorovesivoimilla siis viitataan ainoastaan siihen, että painovoima on eri suuruista eri osissa. Samalla kuitenkin haluan sanoa sen, että syytä huoleen sinänsä ei ole, että mustat aukot ei ole imureita, vaikka usein näin ajatellaankin. Et mustat aukot on paikkoja maailmankaikkeudessa, jonka sisältä ei voi paeta, mutta ei se välttämättä tarkoita mustan aukon tapahtumahorisontin ulkopuolella oleville objekteille yhtään mitään. Et niin kauan kuin sitä tapahtumahorisontin reunaa ei ylitä, on edelleen täysin mahdollista paeta. Tätä asiaa voi havainnollistaa sillä, että jos aurinko nyt syystä tai toisesta päättäisi muuttua mustaksi aukoksi, mitä se onneksi ei ole tekemässä, mutta jos nyt hetken verran kuvitellaan näin, niin voidaan todeta, että vaikka aurinko nyt muuttuisikin mustaksi aukoksi, kaikki auringon massa tiivistyisi yhteen ja romahtaisi kasaan muodostaen tällaisen reijän aika-avaruuden kudelmaan, niin ei planeettojen radat siitä millään lailla muuttuisi. Niin kauan kun aika-avaruus täällä tapahtumahorisontin ulkopuolella pysyy samanlaisena tai likipitäen samanlaisena kuin aiemminkin, mitään syytä huoleen ei ole. Voidaan todeta, että kaikki on kunnossa. Mustat aukot eivät ole imureita, vaikka asia onkin niin, että kun tapahtumahorisontin reunan ylittää, niin sen jälkeen sieltä ei pääse pakenemaan. Ja oikeastaan voisi sanoa niin, että tuo tapahtumahorisontti on alue,
jonka sisäpuolella käy siinä mielessä kummallisesti, että siellä aika ja avaruus vaihtaa paikkaa. Tällä mä tarkoitan sitä, että mustan aukon ulkopuolella me ei voida estää itseämme vanhenemasta. Vastaavasti mustan aukon tapahtumahorisontin sisäpuolella ei voi estää itseään päätymästä mustan aukon sisäpuolelle. Eli kun mustan aukon tapahtumahorisontin ylittää, niin ainoa mahdollinen reitti sen jälkeen, tai ainoa mahdollinen paikka sen jälkeen, mihin tulevaisuudessa päätyy, on se mustan aukon keskipiste. Siinä mielessä siis aika ja avaruus on vaihtanut paikkaa. Mutta tosiaan, nyt kun on korjattu se erhe, että mustat aukot ei ole imureita, voidaan samaan hengenvetoon todeta, että oikeastaan se mitä ne on yleensä hiukkastykkejä. Et vähän päinvastoin kuin yleensä ajatellaan. Tämä tosin ei aiheudu siitä, että mustat aukot itsessään lähettäisi yhtään mitään, mutta mustia aukkoja tyypillisesti ympäröi kaasusta ja muusta aineesta koostuva kertymäkiekko, joka on esimerkiksi tähtien tai tähtien välisen kaasun jäämiä, joka on päätynyt kiertämään mustaa aukkoa. Ja sitten yleensä käy niin, että kun aine kiertää mustaa aukkoa, niin se saa tyypillisesti hyvin suuren nopeuden ja alkaa hankaamaan muita ainehiukkasia niin voimakkaasti, että se kuumenee ja siellä sitten ainehiukkasten törmäysten ja magneettikenttien yhteisvaikutuksesta syntyy hyvin kirkkaita, hyvin kuumia suihkuja, jotka lähtee tämän kertymäkiekon akselin suuntaisesti ylös ja alas jopa tuhansien valovuosien etäisyydellä. Että siinä mielessä mustat aukot on tosiaankin hyvinkin tehokkaita hiukkastykkejä. Tällä lailla voidaan havaita mustat aukot hyvinkin kaukaa tuhansien valovuosien päästä, ja tällä tavalla itse asiassa löydettiin, hiukan tähän tapaan löydettiin ensimmäinen musta aukko 60-luvulla. Kuitenkin edelleen vastaamatta on siihen, että no mitä mustan aukon sisällä sitten on. Että mitä tapahtuu, jos ylittää tapahtumahorisontin reunan, ja mitä siellä keskipisteessä oikein odottaa, tai mitä mahdollisesti sitä ennen jo tapahtuu. Se tuli nyt jo todettua, että kun tapahtumahorisontin ylittää, niin sen jälkeen ei voi estää itseään päätymästä sinne keskipisteeseen. Mitä siellä keskipisteessä odottaa, ei oikeastaan ole meidän tiedossa sitä varten, että kun aika-avaruuden kaarevuus kasvaa äärettömäksi, niin oikeastaan yleinen suhteellisuusteoria ei ole enää voimassa, eikä sen myötä sen ennustuksetkaan, mutta voi kuitenkin ehkä enemmän mielikuvituksen puolelle tai sanotaanko niin kuin, voi pyrkiä hyödyntää tätä teoriaa niin pitkälle kuin vaan mahdollista, ja sen perusteella yrittää kuitenkin tehdä päätelmiä, että mitä siellä sisäpuolella tapahtuu. Ja on mahdollista, että yksinkertaisimmassa mahdollisessa tapauksessa, jossa meillä on vain yksi musta aukko muuten täysin tyhjässä maailmankaikkeudessa, musta aukko, joka ei pyöri eikä myöskään ole sähköisesti varattu, niin tällöin yleisen suhteellisuusteorian yhtälöt näyttää, että musta aukko onkin itse asiassa paitsi tällainen suppilomainen, jossa on yksi pohjaton reikä jonnekin syvyyksiin, niin sitten siellä toisella puolella myös ikään kuin toinen käänteinen suppilo, joka aukeaa tällaisena niin sanottuna valkoisena aukkona toiseen maailmankaikkeuteen, ikään kuin johonkin rinnakkaismaailmankaikkeuteen, johon mustaan aukkoon hyppäämällä päätyisi. Jos aloittaa matkan mustaan aukkoon, niin on mahdollista, että viime kädessä sitten löytää itsensä jonkun tällaiseksi madonreijäksi kutsutun tunnelin kautta ikään kuin jostain toisesta rinnakkaisuniversumista. Tämä kuitenkin kaikki on hyvin spekulatiivista, eikä luultavasti kovinkaan todenmukaista sitä varten, että tämä teoria ennustaa tällaista ainoastaan siinä tapauksessa, että on hyvin yksinkertainen musta aukko muuten täysin tyhjässä universumissa. Mutta tietenkin tämä koko oletus hajoaa siinä kohtaa, jos ajatellaan, että meillä on aineesta koostuva astronautti, joka hyppää mustaan aukkoon ja pyrkii päätymään tällaisen madonreijän läpi, niin silloin voi hyvällä syyllä kyseenalaistaa sen teorian ennustuksen, koska eihän maailmankaikkeus silloin ole tyhjä. Eli se on vähän ristiriitainen ennuste siinä mielessä, ja sen pohjalta voi
ajatella, että luultavasti tämmöisiä madonreikiä ja valkoisia aukkoja ei ole olemassa. Kuitenkin tietyissä muissa tapauksissa, kuten niissä, joissa musta aukko pyörii, tai joissa se on sähköisesti varattu, teoria ennustaa aika vinkkeitä juttuja tapahtuvaksi jo ennen tota keskipisteen singulariteettia. Voi olla, että mustalla aukolla tällaisia horisontteja onkin itse asiassa kaksi. On tämä ulompi tapahtumahorisontti ja sitten siellä sisällä toinen sisempi horisontti. Jos sinne hyppää, niin näin siinä sen sisemmän tapahtumahorisontin ylittäessään, sillä hetkellä, kun se tapahtuu, voi nähdä koko maailmankaikkeuden tulevaisuuden välähtävän silmiensä edessä. Tämä tosin on myöskin hyvin spekulatiivinen ennuste, mutta sinänsä ihan yleisen suhteellisuusteorian mukainen. Näin voi käydä tapauksessa, jossa musta aukko pyörii. Mut vaikka me ei tiedetä, että mitä mustan aukon sisällä on, vaikka siitä on paljon arvauksia, siitä on vähän tietoa, niin kuitenkin on paljon sellaisia asioita, joista on vähän arvauksia ja paljon tietoa. Kuten se, että miten mustat aukot syntyy. Tästä me ei oikeastaan olla puhuttu vielä ollenkaan. Mä aloitin puhumalla siitä, että no mikä musta aukko sitten yleisen suhteellisuusteorian mukaan on ja mitä sinne hyppäämällä tapahtuu ja näin. Mutta jos puhutaan ihan oikeista mustista aukoista, sellaisista, joita me tiedetään olevan maailmankaikkeudessa, niin ne syntyy silloin, kun hyvin massiiviset tähdet polttaa ton, tai fuusioi ton sisuksensa ydinpolttoaineen loppuun ja romahtaa kasaan oman painovoimansa alla. Et elinkaarensa loppuvaiheessa voi käydä niin, että siellä keskustammassa tai sanotaanko sisemmissä osissaan tähti on käyttänyt jo loppuun kevyiden alkuaineiden varastonsa ja alkaa fuusioimaan näitä kevyitä alkuaineita yhä raskaammiksi alkuaineiksi ja pikkuhiljaa johtaa tätä kehityskaarta kohti sitä, jolloin sen sisäinen paine ei enää kykene vastustamaan ulkoosien painovoimaa ja tähti romahtaa kasaan. Näin tapahtuu massiivisille tähdille. Tosin aina tuloksena ei ole musta aukko. Voi olla, että tuloksena noin auringon massaisten tähtien tapauksessa on niin kutsuttu valkoinen kääpiö, joka on kuvattuna tässä oikealla olevassa kuvassa tuolla pienellä täplällä tuolla kuvan alaosassa. Näin tulee auringollekin käymään, että vuosimiljardien kuluttua, kun aurinko on käyttänyt oman ydinpolttoaineensa loppuun, se tulee romahtamaan, mutta ei mustaksi aukoksi saakka, vaan tällaiseksi niin kutsutuksi valkoiseksi kääpiöksi, joka on tosiaankin varsin pieni halka sieltään, kun verrataan tavanomaisiin tähtiin, jotka on tässä oikealla olevassa kuvassa vasemmalla ja oikealla. Kuitenkin jos tähti, joka polttaa tämän ydinpolttoaineensa loppuun, on hiukan aurinkoa massiivisempi, sen kohtalona on romahtaa paljon valkoista kääpiötä tiiviimmäksi kappaleeksi, nimittäin neutronitähdeksi, joka on hyvin tiivis kappale, edelleen noin auringon massainen tai pikkasen sitä massiivisempi, mutta halkasijaltaan ainoastaan kilometrien luokkaa tai muutamien kymmenien kilometrien luokkaa, vähän tähden massasta riippuen. Ja tällöin ne on hyvin tiheitä, hyvin vinhasti pyöriviä objekteja, mutta toisaalta myös objekteja, jotka pysyvät hyvin stabiileina. Ainoastaan tapauksessa, jossa tähti on hyvin massiivinen, joitakin kertoja aurinkoa suurempi massaltaan tai jopa kymmeniä tai satojakin kertoja aurinkoa massiivisempi, silloin voi käydä niin, että tähti romahtaa aina mustaksi aukoksi saakka. Et sinne kaikki tähden aine tai tähden sisäosien kaikki aine pakkautuu yhteen aina mustaksi aukoksi saakka, silloin kun se riittävä massa puristuu tuon tapahtumahorisontin säteen sisälle, eli niin kutsutun Schwarzschildin säteen sisälle. Sen lisäksi, että on olemassa tällaisia tähdenmassaisia mustia aukkoja, jotka syntyy tosiaankin tälleen tähtien romahtaessa, maailmankaikkeudessa on olemassa myös supermassiivisia mustia aukkoja, joista tässä aika dramaattinen visualisaatio. Mustia aukkoja, ensinnäkin niiden massat voi olla miljoonia tai jopa miljardeja kertoja
auringon massoja suurempia, ja niitä löytyy hyvin raskaiden, tai sanotaanko raskaiden galaksien keskustasta, mukaan lukien meidän oman kotigalaksin linnunradan keskustasta. Niitä voidaan havaita esimerkiksi sillä lailla, että ne saattaa niitä ympäröivän kertymäkiekon aineen hangatessa, kertymäkiekon muuta ainetta vasten ja magneettikentän kiihdyttäessä näitä hiukkasia entisestään. Ne saattaa laukaista tällaisia hyvinkin voimakkaita hiukkassuihkuja, jotka sitten on tässä kuvassa esitettynä tuon galaksin akselin suuntaisina suihkuina ylös ja alaspäin. Se, mitä tässä kuvassa myös on esitetty, on uudet syntyvät tähdet, koska tyypillisesti nämä galaksien supermassiivisten mustien aukkojen ampumat hiukkassuihkut on hyvin aktiivisia synnyttämään uusia tähtiä. Silloin kun tuo hiukkassuihku osuu tähtien väliseen kaasuun, niin siellä sit usein sopivasti syttyy myös ydinfuusio käyntiin ja uudet tähdet pääsee syntymään. Että mustat aukot on oikeastaan paljon muutakin kuin semmoisia imureita, joihin putoaa tapahtumahorisontin säteen ylitettyään, tai myös muuta kuin hiukkastykkejä. Ne on myös tämmöisiä galaktisia keskusmoottoreita, jotka vaikuttaa siihen muun galaksin kehitykseen. Tosiaan mainitsin, että meidän omassa kotigalaksissa linnunradassa on myös supermassiivinen musta aukko. Tätähän ei voi muiden mustien aukkojen tapauksessa nähdä tietenkään suoraan, eikä sillä valitettavasti myöskään ole kovinkaan aktiivista suihkua. Itse asiassa kiistellään siitä, että onko sillä mitään tällaista hiukkassuihkua ylipäätään. Mutta se voidaan siitä huolimatta havaita, koska se vaikuttaa kuitenkin sitä ympäröivien tähtien liikkeeseen. Meidän kotigalaksin keskustassa on nimittäin useita tähtiä, jotka näyttää kiertävän sellaista kohdetta, joka on selkeästi hyvin painava, hyvin massiivinen, mutta jossa ei näy yhtään mitään. Nämä tähtien radat on visualisoitu tähän kuvaan tällaisina sinisinä nauhoina. En tiedä, selkeämpi kuva tästä on mittaustulos, tai ehkä tämmöinen havainnollistus mittaustuloksesta, joka on esitetty tässä vasemmalla olevassa kuvassa. Tässä noiden kahden akselin keskellä on piste, jonka on voitu mittauksin määrittää olevan sellainen piste, jota muut tähdet kiertää sen ympärillä. Eli nämä kaikki eriväriset viivat tässä on tähtien ratoja, ja nähdään, että nämä tähdet on kukin tällaisella kauniilla ellipsiradalla, kuten esimerkiksi nyt tämä punainen rinkula tässä keskellä, tai tämä tällainen sinapin keltainen tässä, joka sojottaa tuonne vasempaan alalaitaan, niin on nähty, että siellä galaksin keskustassa on tähtiä, jotka kiertää tällaisilla radoilla. Kuitenkin se, minkä ympäri ne kiertää, on paikka, jossa ei näy yhtään mitään. On näin saatu selvitettyä se, että siellä täytyy olla mitä todennäköisimmin äärimmäisen massiivinen kompakti objekti, eli käytännössä meidän oman kotigalaksin supermassiivinen musta aukko. Tästä palkittiin tähtitieteilijät Reinhard Genzel ja Andrea Goetz fysiikan Nobel-palkinnolla ihan vastikään vuonna 2020. Mustien aukkojen tutkimus on siis hyvin ajankohtaista, joskin täytyy sanoa, että tämän löydön varmistamiseen meni Genzelin ja Goetzin keskenään kilpailevilta tutkimusryhmiltä reilusti yli 10 vuotta. Et siinä mielessä pelkästään vuonna 2020 tätä ei saatu selville, vaan mittaukset on aloitettu hyvin kauan aikaa sitten jo. Mutta tosiaan on olemassa näitä tähdenmassaisia mustia aukkoja ja supermassiivisia mustia aukkoja. Sen lisäksi tutkijat on ehdottanut, että voisi olla myös olemassa tällaisia mahdollisesti paljon pienempiä muinaisia mustia aukkoja, joilla tarkoitetaan tällaista ehdotusta, että kenties mustia aukkoja syntyi jo alkuräjähdyksen aikana. Ja kenties ne saattaa olla massaltaan esimerkiksi maapallon massaisia tai vaikkapa vuoren massaisia, mikä on mustien aukkojen sarjassa jo todella pieni kappale. Tähdenmassaiset mustat aukot on tähdenmassaisia, vähän auringon massaa suurempia. Supermassiiviset mustat aukot on miljoonia tai miljardeja auringon massoja
mutta nämä sitten voi olla paljon pienempiä. Koko luokaltaan nämä supermassiiviset mustat aukot voi olla esimerkiksi planeettojen ratoihin verrattavissa olevia, että se alue, joka on se musta aukko, joka sinne supermassiivisen mustan aukon tapahtumahorisontin sisään kätkeytyy, se voi olla hyvinkin laaja. Tähdenmassaisen mustan aukon tapauksessa halkaisija on tyypillisesti kilometrien luokkaa, mutta jos alkuräjähdyksen aikana syntyi mustia aukkoja, niin niiden halkaisija voi olla vaikkapa vain 10 senttiä, mikä on tapaus silloin, kun tämmöinen musta aukko on suurin piirtein maapallon massainen, tai se voi olla paljon pienempi, jopa mikroskooppinen, jopa sanotaanko atomin halkaisijan luokkaa. Se, että millä tavalla tällaisia alkuräjähdyksen aikana syntyneitä muinaisia mustia aukkoja saattoi syntyä, on tämä prosessi, jossa maailmankaikkeuden alkuvaiheessa, käytännössä siis alkuräjähdyksessä, hyvin kuuma ja hyvin tiheä hiukkaspuuro kuplii ja kuohuu. Ja jos sinne sopivissa kohdissa sattui syntymään tämmöisiä hiukkaspuuron tiivistymiä, niin vahvoja tiivistymiä, että nämä pienet alueet alkuräjähdyksen aikana siellä täällä romahti oman painonsa alla kasaan aina mustiksi aukoiksi saakka, niin silloin tällaisia on paitsi saattanut syntyä, myös niiltä ajoilta saakka sitten säilyä nykypäivään. Tällaisia ei kuitenkaan koskaan löydetty, että vielä ollaan odottavalla kannalla, että onko tällaisia olemassa vai ei. Nämä muinaiset mustat aukot ja muut tällaiset voi tietenkin herättää ajatuksen, samoin kuin siis tähdenmassaiset mustat aukot tai supermassiiviset mustat aukot, että no mistä me nyt oikeastaan tiedetään, että mustia aukkoja on olemassa, että toisista ei tiedetä ollenkaan mitään ja toisista on vain tämmöisiä epäsuoria todisteita siitä, miten tähdet kiertää jotain aluetta ja näin poispäin. Mutta sanoisin, että viimeisetkin epäilykset on kyllä haihtunut mustia aukkojen olemassaolon osalta vuonna 2019, kun Event Horizon Telescope -kollaboraatio, eli tapahtumahorisonttiteleskooppi-kollaboraatio, julkisti ensimmäisen radioaaltojen avulla otetun valokuvan mustan aukon varjosta. Vasemmalla siis tämä kuuluisa valokuva. Tuossa keskellä näkyy mustan aukon varjo ja sen ympärillä tuollaisena hohtavana donitsina mustan aukon kertymäkiekko. Siitä hiukan tarkemmin kohta. Ensin sanon sen, että tämä EHT-kollaboraatio ja ylipäätään tämä tapa, jolla tämä kuva otettiin, on aika ainutlaatuinen, koska siinä on hyödynnetty tällaista niin kutsuttua pitkäkanta-interferometriatekniikkaa, jolla tarkoitetaan sitä, että maapallon eri puolilla sijaitsevien radioteleskooppien dataa on saatu hyödynnettyä data-analyysin avulla niin, että yhdessä näistä 8 teleskoopista on muodostunut ikään kuin yksi teleskooppi, jonka halkaisija on sama kuin maapallon halkaisija. Ja silloin kun käytössä on näin suuri, näin tehokas teleskooppi, voidaan ottaa kuvia jopa niin pienistä kohteista kuin mustat aukot. Kuitenkaan siis kuvassa ei ole itse musta aukko, vaan mustan aukon varjo, joka näkyy sen kertymäkiekkoa vasten. Vasemmalla tosiaan aito valokuva ja oikealla sitten tämä visualisaatio, minkä näytin jo tuossa aiemmin. Mustia aukkoja tyypillisesti ympäröi kertymäkiekko, ja kun se kuumentuu jopa miljooniin asteisiin, niin silloin mustan aukon varjo voi näkyä sitä vasten. Ja mikä on kaikkein hauskinta, niin itse asiassa tässä vasemmalla olevassa kuvassa nähdään kertymäkiekon osia myös sen mustan aukon takaa. Et me ei nähdä pelkästään kertymäkiekkoa mustan aukon ympärillä, vaan myös takana, joka mahdollistuu tällaisen painovoimalinssi-ilmiön avulla. Painovoimalinssi-ilmiöllä tarkoitetaan sitä, että kun aika-avaruuden kaarevuudesta johtuen, aika-avaruushan on kaareva jokaisen massiivisen kappaleen ympärillä, kun siitä johtuen valon reitti kaareutuu, niin välillä voi sitten nähdä myös massiivisten kappaleiden taakse. Sitä on havainnollistettu tässä olevassa kuvassa siten, että jos meillä täällä on joku tämmöinen kohde, vaikkapa galaksijoukko, tämän kuvan tapauksessa, joka hohtaa valoa ja me havaitaan sitä täällä maapallolla, joka on tässä vasemmassa alalaidassa, niin me voidaan itse asiassa nähdä tämän
galaksijoukon valoa myös sellaisen kohteen takaa, joka sattuu sijaitsemaan tässä näkösäteellä, eli jonka pitäisi periaatteessa peittää se takana oleva kohde, niin kuitenkin kun tämän kappaleen ympärillä aika-avaruus kaareutuu, niin valo voi sitten edetä meille sellaista reittiä pitkin, joka näyttää myös tuolta takaa kohteita. Ja se on se, mitä nähdään sitten myös tässä mustan aukon kuvassa, että valokuvassa, vaikka valokuvassa se ei kovin hyvin hahmotukaan, niin simulaatiokuvassa, joka on esitetty tässä alla, niin voidaan helpommin havaita se, että valo saapuu meille aika veikeitä reittejä pitkin. Esimerkiksi tällaisessa tapauksessa, jos katsotaan mustaa aukkoa ja sen kertymäkiekkoa sivulta päin, kuten tässä alla olevassa simulaatiokuvassa, niin paitsi että nähdään se etualalla oleva kertymäkiekko, joka pyörii mustan aukon ympäri, nähdään myös mustan aukon takaa tulevaa, mustan aukon takana oleva kertymäkiekon osa, koska se valo tulee meille täältä mustan aukon yläpuolelta ja toisaalta sitten myös alapuolelta. Eli tältä sitten näyttää mustat aukot, joita ympäröi kertymäkiekko, jos niitä pääsisi katsomaan oikein läheltä. Tämä ensimmäinen kuva mustasta aukosta on otettu Galaxin M87 keskustan supermassiivisesta mustasta aukosta. Valtavan kaukana oleva kohde, joka ei valitettavasti ainakaan toistaiseksi kuvissa näytä ihan tältä, mutta jos pääsisi katsomaan sitä lähempää, niin tältä se näyttäisi. Vastaavasti kahden mustan aukon tapauksessa, jos meillä on kaksi mustaa aukkoa, jotka kiertää toisiaan, ja joista molemmilla on kertymäkiekko, voidaan nähdä valon kaareutuvan aika hauskoille reiteille ja näyttävän meille sitten aika mielenkiintoisia kuvioita tämän lopputuloksena. Se, mitä tässä kahdessa, tällä kalvolla olevassa kahdessa kuvassa nähdään, on kaksi toisiaan kiertävää mustaa aukkoa, joista toisella on tämä sinisellä värillä värjätty kertymäkiekko ja toisella tuollainen punaisen oranssilla värjätty kertymäkiekko. Tämä on siis simulaatiokuva, mutta yhtä kaikki tästä saadaan tämä oleellinen irti. Eli kun mustat aukot kiertää toisiaan, niin aina riippuen siitä, että kumpi näistä on etualalla, tässä esimerkiksi tämä vasemmalla oleva kohde ja tässä oikealla olevassa kuvassa tämä punaisen oranssikohde on etualalla. Kun näin käy, niin ne voi silti näyttää sen kumppaniaukkonsa ja sen kumppani mustan aukon kertymäkiekon, koska se valo pääsee kaareutunutta reittiä pitkin matkaamaan meille. Tämä kuva on myös tuossa mun kirjan kannessa, josta oli aluksi puhetta. Eli jos ihmettelette, että mitä siinä oikeastaan näkyy, niin nyt tiedätte, että siinä on kaksi mustaa aukkoa, mitkä kiertää toisiaan ja joiden kertymäkiekot sitten näkyy aika veikeässä muodossa meille tämän painovoimalinssin ilmiön ansiosta. Mutta hyvä, puhutaan sitten vähän lisää toisiaan kiertävistä mustista aukoista. Edetään vielä yhteen tapaan havaita mustia aukkoja. Nimittäin maailmankaikkeudessa ei tosiaankaan ole ollenkaan epätavallista, että kaksi mustaa aukkoa päätyykin kiertämään toisiaan. Näin voi käydä esimerkiksi silloin, että on ollut tähtipari, jotka molemmat on romahtaneet mustiksi aukoiksi saakka ja sitten jääneet kiertämään toisiaan vielä ikään kuin kuolemansa jälkeen. Nämä tähdet edelleen pitää yhtä tässä tapauksessa mustien aukkojen muodossa ja viime kädessä sitten painovoiman vetäessä näitä toisiaan puoleensa tai tarkemmin sanottuna, koska aika-avaruus niiden ympärillä kaareutuu tavalla, jossa ne hitaasti etenee toisiaan kohden, niin lopulta käy niin, että nämä mustat aukot sulautuu yhteen yhdeksi ja samaksi kahta aiempaa musta aukkoa massiivisemmaksi mustaksi aukoksi. Tätä ei tietenkään voi havaita suoraan, varsinkaan jos näillä mustilla aukoilla ei ole kertymäkiekkoa, mitään ei näy, koska mustat aukot ei valoa loista, mutta sen sijaan se, mitä ne saa aikaan, on gravitaatioaaltoja, eli laineita aika-avaruudessa itsessään. Tässä simulaatiokuva kahdesta toisiaan kiertävästä, no tässä tapauksessa neutronitähdestä, mutta yhtä kaikki nähdään, että kun massalliset kappaleet kiertää toisiaan, niin jatkuvasti ne luo tällaisia gravitaatioaaltojen muodossa olevia laineita aika-avaruuteen. Ja mustien aukkojen tapauksessa tämä vääntö on erityisen voimakasta,
varsinkin silloin, kun nämä mustat aukot on just yhtymäisillään yhteen, tämä tanssi, jolla mustat aukot kiertää toistensa ympäri, se voi vääntää aikavaruutta niin voimakkaasti, että se luo ympärilleen laineita, jotka havaitaan jopa miljoonien tai miljardien valovuosien päästä. Tämä tosin on äärimmäisen hankalaa sitä varten, että kun miljoonien tai miljardien valovuosien päästä etenee gravitaatioaalto meille maapallolle, niin tyypillisesti se on edetessään pienentynyt ja heikentynyt niin, että vaikka mustien aukkojen välittämässä läheisyydessä tämä aikaavaruuden vatkaus oli erittäin voimakasta, niin meille saapuessaan tämä gravitaatioaalto saattaa muuttaa tällä maapallolla suhteita ainoastaan atomiydintä pienemmän kokoskaalan verran. Niitä on äärimmäisen hankala havaita, eikä se onnistunutkaan pitkään aikaan, kunnes vuonna 2015 LIGO gravitaatioaalto-observatorio onnistui ensimmäistä kertaa havaitsemaan tällaisen aikavaruuden lainehdinnan ja tekemään sen perusteella päätelmiä siitä, että se oli itse asiassa peräisin kahdesta toisiinsa sulautuvasta mustasta aukosta. LIGO on tällainen kahdesta havaintoasemasta koostuva observatorio, joista toinen havaintoasema sijaitsee Yhdysvalloissa Louisianan osavaltiossa, tässä karttakuvassa alempana, ja toinen sitten Washingtonin osavaltiossa, tässä karttakuvassa tuolla ylempänä. Ja molemmissa paikoissa on tällainen identtinen koeasema, jossa on havaintoasema tuolla keskellä, ja sitten kaksi tällaista pitkää 4 kilometrin mittaista putkea, joissa jatkuvasti kiertää valon säteet. Heijastuu täältä, tai lähtee täältä havaintoasemasta, etenee tuonne putken päihin, ja siellä päädyssä olevasta peilistä heijastuu välittömästi takaisin. Kun mitään ei havaita, kun gravitaatioaallot ei läpäise maapalloa, ja pikkasen vaikuta siihen, että miten erilaisia kokoskaalat on, niin tyypillisesti nämä kaksi valoaaltoa vaan kohtaa täällä havaintoasemalla ja muodostaa sellaisen niin sanotun interferenssikuvion, joka on tätä valoaaltojen vuorovaikutusta vaan keskenään. Mutta silloin kun siitä menee läpi gravitaatioaalto, niin silloin tämä matka, jonka toinen näistä valoaalloista kulkee, muuttuu pikkasen pidemmäksi ja toisessa suunnassa vastaavasti pikkasen lyhyemmäksi, ja silloin käy niin, että ne ei ihan täydellisesti enää kohtaakaan ne valoaallot tuolla havaintoasemalla, ja syntyy niin sanottu, vähän toisenlainen interferenssikuvio, jota tarkasti analysoimalla voidaan tehdä päätelmiä siitä, että tosiaankin kysymyksessä oli gravitaatioaalto, se gravitaatioaalto oli peräisin kahdesta toisiinsa sulautuvasta mustasta aukosta, ja vieläpä voidaan tehdä päätelmiä siitä, että minkälaisia oli nämä mustien aukkojen massat, pyörikö nämä mustat aukot, minkälainen musta aukko syntyi näiden kahden mustan aukon yhteen sulautuessa ja näin poispäin. Tähän mennessä tällaisia toisiinsa sulautuvia mustia aukkoja on havaittu noin 50 paria. Ne on hienosti visualisoitu tässä olevaan kuvaan. Tässä siis Y-akselilla on mustan aukon massa auringonmassoihin verrattuna, tai auringonmassaan verrattuna, ja jokainen näistä sinisestä pisteestä, mitä tässä nähdään, on LIGOn havaitsema musta aukkopari, siten että jos nyt katsotaan vaikka tuota paria, niin siellä on ollut tällainen musta aukko, ja sitten hiukan massiivisempi toinen musta aukko, jotka on sulautunut yhteen yhdeksi uudeksi kahta aiempaa massiivisemmaksi mustaksi aukoksi. Ja näin on havaittu noin 50 mustan aukon paria, joista kevyimmät on ollut noin 5 kertaa auringonmassaisia, ja joissa sitten tämän yhteensulautumisen lopputuloksena kaikkein massiivisempien mustien aukkojen massa on ollut lähes 200 kertaa auringonmassaa suurempi. Mutta näillä kolmella tavalla siis voidaan
Oikeastaan neljällä tavalla voidaan mustia aukkoja havaita. Eli voidaan ottaa kuvia, voidaan havaita mustien aukkojen yhteensulautumisia gravitaatioaalto-observatorioiden avulla, voidaan havaita mustista aukoista lähteviä suihkuja ja voidaan epäsuorasti havaita mustia aukkoja siten, että tähdet kiertää niiden ympärillä tavalla, joka kielii siitä mustan aukon olemassaolosta. Ja tällä tavalla voidaan saada valtavasti tietoa mustista aukoista, niiden massoja ja pyörimistapoja ja niitä ympäröivien kertymäkiekkojen ominaisuuksia. Mutta sen lisäksi sitten erityisesti kosmologiassa ja erityisesti ehkä muitakin kuin tähtitieteilijöitä ja mustien aukkojen tutkijoita, näissä kiinnostaa se, että miten mustia aukkoja voidaan käyttää työkaluna. Miten mustia aukkoja voidaan käyttää avuksi siinä, kun pyritään selvittämään, mitkä on niitä luonnon perimmäisimpiä lakeja, jotka määrää sitten sitä, että millä tavalla fysikaaliset objektit vuorovaikuttaa toistensa kanssa ja mitä asiat toimii. Ja tähän liittyen nyt sitten oleellinen kysymys on, että miten kvanttimekaniikka, joka on käytännössä teoria pienistä mittakaavoista, sopii yhteen yleisen suhteellisuusteorian kanssa, joka on teoria suurista mittakaavoista. Suuret mittakaavat tässä tarkoittaa planetaarisen kokoluokan mittakaavoja ja siitä ylöspäin aurinkokunnan ja galaksien ja viime kädessä koko maailmankaikkeuden kokoluokkaan asti. Siinä missä pienet mittakaavat, jotka on kvanttimekaniikan valtakuntaa, ne koskee käytännössä atomia ja sitä pienempiä mittakaavoja nanometristä alaspäin. Se on maailma, jossa kvanttimekaniikan lainalaisuudet on meille paljastanut, että on olemassa joukko erilaisia alkeishiukkasia tai sellaisia hiukkasia, mitä tällä hetkellä pidetään alkeishiukkasina, jotka ei koostu mistään enää pienemmistä objekteista, vaan jotka tosiaankin on alkeishiukkasia itse ja jotka kuuluu sitten tällaiseen teorian rakennelmaan nimeltä hiukkasfysiikan standardimalli, joka on tässä vasemmalla kuvattuna kaikki sen 17 eri hiukkasta. Mutta tosiaankin, kun yritetään sovittaa näitä kahta eri teoriaa, kahden eri mittakaavan teoriaa yhteen, törmätään ongelmiin. Et vaikka muut luonnon perusvuorovaikutukset, eli sähkömagneettinen vuorovaikutus ja sitten atomien kokoluokassa heikko vuorovaikutus ja vahva vuorovaikutus, on sellaisia asioita, sellaisia vuorovaikutuksia, joita voidaan kuvata hyvinkin täsmällisesti kvanttimekaniikan avulla, niin yleinen suhteellisuusteoria ei taivu sille kvanttimekaniikan kielelle ensinkään. Eli törmätään ongelmia, jos pyritään ymmärtämään esimerkiksi aika-avaruuden rakennetta hyvin pienissä mittakaavoissa. Et jos halutaan kysyä vaikka, että no mitä tapahtuu mustan aukon keskustassa tai mitä tapahtuu mustan aukon ulkopuolella silloin, kun katsotaan riittävän pienen mittakaavan ilmiöitä, vielä paljon nykyisten alkeishiukkasten mittakaavan ilmiöitä, pienemmän kokoluokan ilmiöitä, niin tällä pitäisi pystyä löytämään yleiselle suhteellisuusteorialle ja kvanttimekaniikalle joku sellainen sopiva yhdistelmä, joka kertoisi, että miten tämä tapahtuu, miten voidaan ymmärtää sen kokoluokan ilmiöitä. Ja toisaalta sitten saadaan viime kädessä tämän avulla selville se, että no mitä aika-avaruuden rakenne oikeastaan on, että onko maailmankaikkeus perimmäiseltä olomuodoltaan jotain sumea kvanttivaahtoa vai kenties jotain muuta. Ja tietenkin sitten tutkijoiden tavoitteena on viime kädessä myös niin kutsuttu kaiken teoria, jolla myyvästä nimestään huolimatta ei voi selittää sitä, että mikä ensi viikon oikea lottorivi tai miten huomenna pörssikurssit nousee tai laskee tai mitään muitakaan tällaisia ilmiöitä. Sen sijaan, mitä kaiken teorialla voitaisiin kuvata, on eri mittakaavojen ilmiöt, ilmiöillä vaikuttavien luonnonvoimien kokonaisuus yhtenä kokonaisuutena. Et se olisi teoria, joka yhdistäisi kaikki fysiikan perusvuorovaikutukset yhdeksi ja samaksi perusvuorovaikutukseksi.
Ja tämä teoria, jota nyt sitten tavoitellaan, tämä matemaattinen viitekehys, jota tavoitellaan, on kaiken teoria. Mustien aukkojen toivotaan auttavan tässä, koska viitteitä tämän kaiken teorian ja yleisen suhteellisuusteorian muokkaamisen helpottamiseksi pitäisi löytyä paikoista, joissa aika-avaruuden kaarevuus on mahdollisimman suurta. Tällä tavalla voitaisiin koetella sitä, että onko yleinen suhteellisuusteoria nyt paikkansa pitävä teoria silloin, kun edetään hyvin lähelle tapahtumahorisonttia tai mustan aukon keskipistettä noin muuten. Ja toistaiseksi, vaikka tätä asiaa on pyritty tutkimaan, niin ei ole löydetty uusia ilmiöitä, ei tapahtumahorisontin läheltä eikä mistään muualtakaan. Yleinen suhteellisuusteoria on jotenkin tavattoman paikkansa pitävä teoria, ja se kismittää fyysikoita ihan hirvittävästi, että ei päästä sen ulkopuolelle, ei päästä siitä eteenpäin, vaikka olisi odotettavissa, että tavalla tai toisella se pitää voida yhdistää kvanttimekaniikan kanssa. Toiveena on, että tuolla tapahtumahorisontin lähellä tapahtuisi jotakin uutta ja ihmeellistä, ja tästä onkin teorian antamia viitteitä sen johdosta, että pitäisi itse asiassa olla niin, että mustat aukot ei elä ikuisesti, vaan loppujen lopuksi nekin höyrystyy maailmankaikkeudesta, koska aika-avaruus mustan aukon ulkopuolella säteilee hiukkasia ja muuta säteilyä tavalla, jonka pitäisi viime kädessä kutistaa myös tämä musta aukko olemattomiin ja itse asiassa saada se loppujen lopuksi jopa räjähtämään tällaisessa hiukkasten purskeessa. Tätä tapaa, jolla tämän pitäisi tapahtua, kutsutaan Hawkingin säteilyksi, edesmenneen fyysikon Stephen Hawkingin kunniaksi. Hän 70-luvulla kvanttimekaniikkaa ja yleistä suhteellisuusteoriaa yhdistämään pyrkiessään esitti tähän teoriaan pohjautuen, että mustat aukot itse asiassa säteilee hiukkasia, tai aika-avaruus mustien aukkojen ympärillä säteilee hiukkasia, ja tämän pohjalta voitaisiin havaita uusia ilmiöitä, joita yleinen suhteellisuusteoria ei sinänsä sisällä, ei sellaisenaan sisällä. Toistaiseksi tätä Hawkingin säteilyä ei havaittu, sitä ei itse asiassa pitäisikään havaita tällaisista mustista aukoista, jotka syntyy tähtien romahtaessa tai jotka syntyy silloin, kun muodostuu supermassiivisia mustia aukkoja. Hawkingin säteilyä pitäisi olla mahdollista havaita ainoastaan äärimmäisen pienistä mustista aukoista, sellaisista, joita syntyi jo alkuräjähdyksen aikana. Eli näistä niin kutsutuista muinaisista mustista aukoista, vaikka vielä tiedossa ei olekaan, että onko niitä nyt olemassa ensinkään. Koska tiedossa sitä, että onko niitä olemassa, niin ei ole sitten sen myötä löydetty myöskään Hawkingin säteilyä. Sen vielä sanon, että vaikka Hawkingin säteilyä ei ole löydetty, niin kuitenkin fyysikoista ja tähtitieteilijöistä on äärimmäisen kiinnostavaa pyrkiä havaitsemaan ilmiöitä lähellä tapahtumahorisonttia, lähellä sitä mustan aukon reunaa, koska sieltä pitäisi voida löytää viitteitä siitä, että onko yleinen suhteellisuusteoria nyt hyvä teoria siellä vai ei. Ja tämä voi tapahtua esimerkiksi tutkimalla yhä tarkemmin valokuvia mustista aukoista, tutkimalla yhä tarkemmin mustien aukkojen yhteensulautumisissa syntyneitä gravitaatioaaltoja tai tähtien liikkeitä mustien aukkojen lähellä. Eli toiveet on korkealla, ja mustien aukkojen tutkimus onkin tänä päivänä itse asiassa yhä aktiivisempaa. Mustat aukot on äärimmäisen keskeisessä asemassa kosmologiassa, paitsi sen takia, että niistä on tehty paljon havaintoja, myös sitä varten, että mahdollisesti niiden avulla voidaan oppia paljon muistakin fysiikan aihealueista. Ja tähän keinoina tulevaisuudessa ja oikeastaan jo nytkin käytössä on monia eri metodeita, kuten Kagura-observatorio, joka tämän LIGO-gravitaatioaalto-observatorion tavoin havaitsee gravitaatioaaltoja, jotka on syntynyt mustien aukkojen yhteensulautumisissa. Kagura sijaitsee Japanissa, ja se on tällainen maan alle rakennettu gravitaatioaalto-observatorio,
se on jo toiminnassa, ja yhdessä LIGON sekä Italiassa sijaitsevan Virgo gravitaatioaalto-observatorion kanssa havaitsee tälläkin hetkellä mustia aukkoja. Sen lisäksi hyvin ajankohtaista on James Webb-teleskoopin lähettäminen avaruuteen. Se tulee tapahtumaan näillä näkymin pikkasen ennen joulua. Tämä James Webb-teleskooppi, joka on tässä oikealla kuvattuna, on legendaarisen Hubble-avaruusteleskoopin seuraaja. Ja toivotaan, että sen tuottama massiivinen datamäärä, sen tuottama massiivinen havaintoaineisto tulee kertomaan paljon myös mustista aukoista. Yksi hyvin ajankohtainen lähitulevaisuuden mahdollisuus on myös se, että radio-observatorioiden verkosto laajenee maapallolta avaruuteen ja mahdollisesti aina jopa kuuhun saakka. Eli on ehdotettu muun muassa tällaista, että rakennettaisiin kuun kraatereihin radioteleskooppeja sinne kuun kaukaiselle puolelle ja pystyttäisiin sen kautta havaitsemaan sellaisia kohteita, mitkä ei mitenkään mahdollisia radioaalloin havaita maapalloa. Tutkimuksen tulevaisuus näyttää siis hyvin lupaavalta. Sen lisäksi, mitä tässä on esitetty, voisin vielä mainita, että myös Euroopan avaruusjärjestöllä on tämmöinen LISA-satelliitti-armaada-projekti käynnissä. 2030-luvulla tullaan lähettämään avaruuteen kolmen satelliitin verkosto, ja yhdessä nämä kolme satelliittia tulee havaitsemaan gravitaatioaaltoja, jotka on peräisin supermassiivisten mustien aukkojen törmäyksistä. Et jopa tällaisia tullaan havaitsemaan seuraavan, jos ei aivan 10 vuoden, niin 15 vuoden sisällä. Eli erittäin innolla odotan sitä, että mitä sieltä on tiedossa. Paljon lisää aiheesta mustista aukoista, niiden tutkimuksesta ja siitä, että miten mustien aukkojen avulla edetään kaiken teoriaa kohti. Saatte tietenkin tästä tuoreesta kirjasta. Jos olette kiinnostuneita paitsi matkasta mustaan aukkoon, myös siitä, että mitä tapahtui matkan varrella, kun mustien aukkojen kokoelmateosta kirjoitin, niin tästä on pitänyt Ursan sivuilla vierailijablogia. Siellä on muutama blogiteksti, jossa kerron vähän tarkemmin tuon kirjan synnystä. Ja lopuksi haluan sanoa, että jos aiheet kiinnostaa laajemmin, käykää kotisivulla, seuratkaa Twitterissä. Siellä paljon lisää mustista aukoista, kosmologiasta, maailmankaikkeudesta ja muusta. Kiitoksia, ja ei muuta kuin Anne, siirrytään kysymyksiin. Hyvä, kiitoksia. Mä oon täällä jo seurannut näitä esitettyjä kysymyksiä. Ja mä haluan tässä kohtaa sanoa sen, että teitä on melkein 600 täällä kuulemassa, joten me ei varmasti ehditä ottaa aivan kaikkia kysymyksiä. Joten mä lähden nyt tuolta alusta asti käymään niitä läpi, ja voi olla, että palaan vielä taaksepäin niin kuin uudestaan alkuun, mutta että vähän joudutaan nyt valikoimaan näitä kysymyksiä. Lähdetään liikkeelle. On kysytty ajasta, mä yhdistän vähän kysymyksiä, kulkeeko aika nopeammin, mitä lähempänä on mustaa aukkoa ja miten aika kulkee mustan aukon sisällä? Tämä on hyvä kysymys. Tässä pitää aina muistaa, että no kenen mielestä pitää muistaa kysyä tällainen, koska suhteellisuusteorian suhteellisuus on juuri siinä, että mitään sellaista absoluuttista taustakangasta ei ole, johon voisi verrata paikkaa tai myöskään aikaa, vaan aina pitää verrata eri paikoissa sijaitsevien havaitsijoiden havaintoja keskenään. Mustan aukon lähellä tapahtuu niin, että kun silloin ollaan hyvin syvällä gravitaatiokuopassa, eli käytännössä paikassa, jossa aika-avaruuden kaarevuus on suurta, niin silloin aika siellä kulkee hitaasti verrattuna kaukana mustasta aukosta olevaan havaitsijaan. Tätähän itse asiassa hyödynnetään Interstellar-elokuvassa sillä tavalla, että siinä astronautit menee lähelle mustaa aukkoa, ja kun he palaa takaisin sieltä, vaikka heidän mielestään on mennyt ainoastaan muistaakseni noin tunnin verran aikaa, niin siellä avaruusaluksella, joka jäi odottamaan kauemmas mustasta aukosta,
siellä kuluu aikaa yli 20 vuotta. Ja tämä on tosiaankin ilmiö, joka tapahtuu ei pelkästään mustien aukkojen lähellä, vaan ylipäätään gravitaatiokuopissa. Esimerkiksi maan pinnalla aika siis kulkee hitaasti verrattuna siihen, että millä lailla aika kulkee vaikkapa maata kiertävissä satelliiteissa. Ero tosin on melkein mitätön. Se on erittäin, erittäin pieni. Me ihmiset ei voitaisi maapallon tapauksessa sitä havaita koskaan, mutta esimerkiksi GPS-satelliiteissa tämä tulee ottaa huomioon. Mutta siinä pitkä vastaus, mutta toivottavasti selkoa tuottava. Hyvä, kiitos. Lisäksi lisään vielä aikaisempaan klausuuliin, että keskitytään lähinnä mustia aukkoja koskeviin kysymyksiin, vaikka täällä on kaikennäköistä muutakin koskevia kysymyksiä. Hawkingin säteilystä on kysytty, miten Hawkingin säteily toimii, kun horisontista ei pääse pakenemaan? Joo, tämä on myös oikein hyvä kysymys, ja useinhan tätä Hawkingin säteilyä, mä voisin ottaa tämän saman kuvan kuin minkä mä tuossa lopussa esitin. Tämä Hawkingin säteily usein havainnollistetaan niin, että se syntyy siten, että tuossa tapahtumahorisontin reunalla syntyy tyhjiön kupliessa ainehiukkasia ja antiainehiukkasia, ja sitten se antiainehiukkanen ylittää tapahtumahorisontin reuna ja putoaa sinne mustaan aukkoon siinä, missä toinen hiukkanen, joka näin syntyi, se pääsee pakenemaan siitä mustan aukon vaikutuspiiristä ja kantaa mukanaan sitten pienen määrän energiaa ulkopuolelle siinä, missä sinne aukkoon putosi negatiivista energiaa. Et tällä tavalla tätä usein havainnollistetaan. Musta tämä ei ole kovin hyvä havainnollistus. Mä ennemmin puhuisin tässä siitä, että Hawkingin säteily syntyy laajalla alueella mustan aukon ympärillä. Se syntyy siitä, että aika-avaruus ei ole kaareva pelkästään tuolla mustan aukon sisällä, vaan myös sen ulkopuolella. Ja aina kun aika-avaruus on kaareva, se johtaa hiukkasten syntyyn. Tapa, miten tätä voisi visualisoida, ei ehkä ihan intuitiivinen, kun ei se ole sitä mullekaan. Tyhjiö ei ole hiukkasfysiikassa asia, joka olisi samanlainen kaikille. Tämä on niin sanottu Unruh-efekti, jolla tarkoitetaan sitä, että jos sä oot paikallas ja mä liikun lujaa suhteessa suhun, niin tällä me nähdään erilainen tyhjiö. Me tarkoitetaan tyhjiöllä eri asiaa. Ja myös kun on mustan aukon lähellä, yksi havaitsija ja mustasta aukosta kauempana toinen havaitsija, niin näille havaitsijoille se tyhjiö on erilainen, ja toinen voi havaita, että tosiaankin mustasta aukosta itse asiassa syntyy säteilyä. Tämä vähitellen johtaa siihen, että aikavaruuden kaarevuus siellä mustan aukon lähistöllä pienenee, ja musta aukko alkaa pienentyä sen myötä myös. Mä en tiedä, oliko tämä nyt kovin hyvä vastaus, mutta tätä ei ole ihan helppo havainnollistaa. Sitten kysytään, että miltä näyttäisi ulkopuolelta, jos astronautti tai vastaava hyppäisi mustan aukon sisään? Tämä on myös oikein hyvä kysymys. Mä kirjassani havainnollistan tätä olettamalla, että mustaan aukkoon heitetään päiväkirja, ja sama asia tapahtuisi sitten myös astronautille. Ehkä puhun siitä astronautista, kun siitä nyt kysyttiin. Mustan aukon ulkopuolelta kaukaa katsottuna näyttää nimittäin siltä, että se astronautti ei koskaan tule päätymään sinne mustaan aukkoon. Tämä vähän epäintuitiivinen lopputulos siitä, että jos me ajatellaan sitä, että ajatellaan sellaista tilannetta, jossa se astronautti vaikkapa lähettää taskulampulla koko ajan valoa kohti kaukana olevaa havaitsijaa, koska astronautit nyt itsessään ei loista valoa ja näin poispäin, niin oletetaan, että on joku valon lähde, mikä putoaa sinne mustaan aukkoon. Niin ulkopuolelta kaukaa havaittuna valolta kestää yhä kauemmin saapua sinne kaukana olevalle havaitsijalle, ja se alkaa koko ajan muuttua yhä punaisemmaksi, koska sen valon täytyy kiivetä yhä suurempi matka
yhä syvemmältä gravitaatiokuopasta sinne havaitsijalle saakka. Jos ajatellaan, että meillä on tässä näkyvissä olevalla slaidilla yksi havaitsija täällä oikeassa alakulmassa ja toinen putoaa tuonne mustan aukon tapahtumahorisontin reunan yli, niin ennen kuin se putoaa tuohon tapahtumahorisontin reunan kohdalle, niin täältä tulevat valonsäteet koko ajan tulee yhä syvemmältä alueelta, jossa aikavaruuden kaarevuus on suurta, ja sen myötä menettää energiaa. Eli se valo alkaa muuttua, se alkaa muuttaa aallonpituuttaan ja muuttuu yhä punaisemmaksi, lopulta niin paljon, että se itse asiassa katoaa kokonaan näkyvän valon aallonpituusalueelta, mutta kuitenkin sieltä periaatteessa tulee koko ajan yhä heikompi energiaista säteilyä meille saakka, tai sinne kaukana olevalle havaitsijalle saakka. Ja kaukana olevasta havaitsijasta näyttää, että siihen tapahtumahorisontin kohdalle jäätyy sen mustan aukkoon hypänneen astronautin kuva. Ja todellisuudessa näin ei kuitenkaan käy sen mustan aukkoon hypänneen astronautin mielestä. Hän tosiaankin ylittää tapahtumahorisontin, eikä hän itse niin tehdessään luultavasti myöskään huomaa mitään. Hän tulee sen myötä päätymään myös sinne mustaan aukkoon saakka. Kerro, jos haluat, että tarkennan vielä. Joo. Sitten kysytään pyörivistä mustista aukoista. Mistä pyörivän mustan aukon pyörimisen voi havaita? Ja miten nollatilavuuksinen piste voi ylipäätään pyöriä, vai tarkoittaako se, että pisteen ympärillä oleva aine pyörii? Oikein hyviä kysymyksiä jälleen. Mustia aukkoja tosiaankin on erilaisia. Yksinkertaisimmat on niitä, mitkä ei pyöri ollenkaan. Hiukan monimutkaisemmat on sitten niitä, jotka pyörii. Mä nyt en ehkä ota kantaa siihen, että miten niin kun yksi piste voi pyöriä. Se on alue, jossa yleinen suhteellisuusteoria ei enää päde, mutta musta aukko ulkopuolelta katsottuna on muutakin kuin se yksi piste. Se on se koko alue siinä tapahtumahorisontin sisällä. Ja se voi pyöriä tavalla, joka itse asiassa saa sen koko ympäröivän aika-avaruuden kiertymään. Tällaista musta aukkoa itse asiassa ympäröi ergosfääriksi kutsuttu alue, jossa se mustan aukon tapahtumahorisontin sisällä oleva alue toimii ikään kuin vatkaimena, joka pyörittää sitä ulkopuolellaan olevaa aika-avaruutta ikään kuin taikinan tavoin. Ja se saa kaiken siinä ympärillään olevan pyörimään. Me nyt ei sitä aika-avaruutta tietenkään sellaisenaan havaita, mutta kaikki siinä ympärillä joutuu kiertoliikkeeseen. Kertymäkiekko, kaikki sinne päätyvät objektit, mikä tahansa, koska itse aika-avaruus pyörii. Eli pyörivää mustaa aukkoa ympäröi tämä ergosfääri, jossa ei voi estää itseään pyörimästä, vaikka miten tekisi töitä sen välttämiseksi. Sitten siinä oli se ensimmäinen kysymys, voitko toistaa sen vielä? Hetkinen, mikä se olikaan tämä kysymys? Mä ehdin jo yliviivata sen täältä. Eli mistä pyörivän mustan aukon pyörimisen voi havaita? No sen voi havaita siis joko siitä tavasta, jolla se pyörittää sitä kertymäkiekkoa ja luo näitä suihkuja, tai sitten tavasta, jolla just ennen kahden mustan aukon yhteensulautumista nämä kaksi yhteensulautuvaa pyörivää mustaa aukkoa vatkaa sitä aika-avaruutta ympärillään, luoden just sen tyyppisiä gravitaatioaaltoja, että niissä näkyy se pyörimisen vaikutus. Vielä toistaiseksi näitä ei osata ihan mahdottoman hyvin sanoa, että minkälaiset on nämä esimerkiksi pyörimisnopeudet näiden gravitaatioaalto-havaintojen pohjalta, mutta pystytään kuitenkin tässä vaiheessa jo sanomaan se, että pyörikö ne nyt tosi lujaa vai vähän hiljempaa. Tämä koko ajan kehittyy. Vähän tähän liittyen on tullut pari kysymystä, jotka käsittelee sitä, että mistä voidaan tietää, että havaittu gravitaatioaalto on syntynyt nimenomaan kahden mustan aukon törmäyksestä, että voiko olla muita vaihtoehtoja tai miten erotetaan vaikka mustien aukkojen ja neutronitähtien välinen törmäys?
No ei sitä oikeastaan voikaan erottaa, jos jostain syystä olisi sellainen kohde, missä täysin tyhjässä avaruudessa joko kaksi neutronitähteä on kolahtanut yhteen, kaksi mustaa aukkoa on kolahtanut yhteen, tai sitten neutronitähti on pudonnut mustaan aukkoon tällaisen tanssin päätteeksi. Jos se prosessi ei lähetä minkäänlaista valoa, ja näiden mustien aukkojen massat on riittävän pieniä ollakseen samalla alueella neutronitähtien massan kanssa, niin ei sitä oikeastaan voikaan tietää, että oliko kysymys mustista aukoista vai neutronitähdistä. Mutta jos siihen liittyy joku sähkömagneettisen säteilyn avulla havaittavissa oleva ilmiö, että sieltä esimerkiksi lähtee joku säteilypurkaus, niin tällöin on varmaa, että siihen täytyy liittyä ainetta, kuten esimerkiksi neutronitähti. Kaksi mustaa aukkoa tyhjässä avaruudessa ei lähetä tällaista säteilyä, ne lähettää korkeintaan ainoastaan gravitaatioaaltoja, mutta neutronitähdet voi sitten lähettää sitä säteilyä, ja sitä voidaan sitten muilla kuin gravitaatioaalto-observatorioilla, kuten avaruusteleskoopeilla, havaita, ja näin on tähän mennessä tehty. Sitten on kysymys, mikä liittyy siihen, kun sanoit, että mustas tai tapahtumahorisontin takana aika ja paikka vaihtavat, no, vaihtuvat toisikseen. Kysymys on, miten mustassa aukossa aika- ja paikkakoordinaatit voivat vaihtua, kun sen sisällä edelleenkin sijainti on kolmiulotteinen ja aika yksiulotteinen? No, tämä nyt ehkä on vaan sellainen tapa ilmaista se, että ajan ja avaruuden paikan vaihtuminen on tapa ilmaista se, että mustan aukon tapahtumahorisontin sisällä on vääjäämätöntä edetä sinne keskipisteeseen. Samalla lailla kuin siellä ulkopuolella on vääjäämätöntä, että vanhenee. Et mustan aukon ulkopuolella ollessamme me voidaan pysyä paikallamme, mutta me ei voida pysäyttää aikaa eikä matkustaa menneisyyteen. Mustan aukon tapahtumahorisontin sisällä taas ei ole mitään muuta suuntaa kuin se keskipiste. Tämä voidaan nähdä tavasta, jolla tietynlaisissa koordinaateissa niin sanotut valokartiot itse asiassa konkreettisesti alkaa kallistua siten, että ikään kuin aika ja avaruus olisi vaihtanut paikkaa, että se on hiukan enemmänkin konkretiaa mukana, mutta tätä havainnollistusta ei silti pidä ottaa liian kirjaimellisesti. Että enemmän se viittaa siihen vääjäämättömyyteen. Onko siis niin, että suurimassaisen tähden ja vastaavan massaisen mustan aukon aiheuttama aika-avaruuden kaareuma on identtinen, eikä kaareutuman gradientissa tai jyrkkenemisnopeudessa ole eroja? Se on täysin identtinen. Että ainoa ero näiden kahden välillä, tai siis sanotaanko näin, että se on täysin identtinen, kun sitä katsoo. Se on riittävällä tarkkuudella täysin identtinen, kun sitä katsoo riittävän kaukaa. Jos menee sinne hyvin lähelle, aina tuon Schwarzschildin säteen, eli tämän tapahtumahorisontin säteen paikkeille, niin totta kai siellä alkaa havaitsee eroa. Johtuen just siitä, että millä tavalla massa on keskittynyt näissä kahdessa eri kohteessa, mustassa aukossa ja tähdessä. Oikeastaan tämän eron huomaa jo paljon aiemminkin siitä, että esimerkiksi auringonmassaiselle kohteelle tämä tapahtumahorisontin säde olisi tosiaankin vain muutamia kilometrejä, siinä missä auringonhalkaisijahan on valtavan paljon suurempi, että jos menee kilometrien säteelle auringon keskipisteestä, niin on jo itse asiassa niin syvällä auringon sisällä, että massajakaumahan on aivan erilainen kuin yhteen pisteeseen kohdistuneessa mustassa aukossa, ja sen myötä aika-avaruuden kaarevuuskaan ei ole täysin identtinen, mutta esimerkiksi näin maapallolta katsottuna, niin mitään eroa ei käytännössä havaitse. Minkälaisia tutkimuslinjoja on olemassa, jos on mustien aukkojen ja pimeän aineen mahdollisesta yhteydestä? Tämä onkin hyvä kysymys. Tästä minulla on ihan lisämateriaaliakin, koska mä ajattelin ensin, että mä sisällytän tuon tuohon esitelmäänkin, mutta ei se sitten loppujen lopuksi mahtunut mukaan, mutta mä oon iloinen, että tästä kysyttiin, koska mä oon tutkinut tätä asiaa itse, että
kenties tosiaan on mahdollista, että maailmankaikkeuden täyttävä pimeä aine itse asiassa onkin näitä muinaisia mustia aukkoja. Että ei tarvittaisikaan mitään uutta hiukkasta, koska tosiaankin tätä pimeää ainetta on maailmankaikkeudessa 5 kertaa enemmän kuin tavallista ainetta. Tavallista ainetta, joka koostuu näistä hiukkasfysiikan standardimallin hiukkasista. Sen lisäksi täytyy olla paljon enemmän pimeää ainetta ja voi olla, että se on uudenlaisia hiukkasia. Tämä on tämmöistä haamumaista, toistaiseksi tuntematonta läpinäkyvää ainetta. Mutta voi olla, että niitä ei itse asiassa tarvita ollenkaan, jos alkuräjähdyksen aikana syntyi jo riittävä määrä muinaisia mustia aukkoja, ja silloin pimeä aine selittyisi täysin mustilla aukoilla. Tästä mä itse asiassa kerroin tuossa edellisessä kirjassani ihan yhden luvun verran tästä mahdollisuudesta. Täytyy kuitenkin todeta, että on epätodennäköistä, että pimeä aine voisi selittyä muinaisilla mustilla aukoilla. Se johtuu siitä, että muinaisia mustia aukkoja ei ole havaittu ensinkään, eikä varsinkaan sellaista määrää, mitä vaadittaisi siihen, että ne selittäisi pimeän aineen. Edelleen on mahdollista, että ne selittää vaikkapa prosentin verran pimeästä aineesta, mutta saa nähdä, onko sekään totta. Muinaiset mustat aukot on kuitenkin erittäin ajankohtainen tutkimusaihe, koska voidaan esimerkiksi kysyä, että jos niitä maailmankaikkeudessa on paljon, miten ne on vaikuttanut vaikkapa ensimmäisten supermassiivisten mustien aukkojen syntyyn. Yksi iso arvotus kosmologiassa nimittäin on, että miten syntyy ensimmäiset supermassiiviset mustat aukot. Voi olla, että muinaisilla mustilla aukoilla oli roolia siinä. Ja toisekseen sit voidaan kysyä, että miten pimeä aine tällaisten kohteiden ympärillä käyttäytyy. Voiko se esimerkiksi törmätä muinaisten mustien aukkojen kertymäkiekkojen aineen kanssa siten, että syntyisi jotain säteilyä, joka me voidaan maapallolla havaita. Että monenlaista ehdotetta. Näyttävätkö mustat aukot samalta joka suunnasta, ja jos näin on, niin sitten kysymys siitä kuuluisasta mustan aukon varjokuvasta. Miksi mustan aukon varjo on näkyvissä, eikä kertymäkiekko ympäröi sitä joka puolelta? Mustat aukot sellaisenaan on oikeastaan palloja, että ne on semmoisia reikiä ainoastaan silloin, kun asiaa havainnollistetaan kahdessa ulottuvuudessa. Että jos ajatellaan tätä asiaa kahdessa ulottuvuudessa, niin musta aukkoa voi ajatella tällaisena reikänä aika-avaruuden kumimaton keskellä, mutta oikeastihan me eletään neliulotteisessa aika-avaruudessa, jossa mustat aukot on avaruudellisissa koordinaateissa kolmiulotteisia objekteja, eli käytännössä palloja. Ja pallomainen objekti näyttää miltä tahansa suunnalta katsottuna samanlaiselta. Sehän oli itse asiassa tässä yhdessä kuvassa jo havainnollistettunakin. Tuolla keskellä tässä oikeanpuoleisessa kuvassa on pallomainen musta aukko, joka suunnasta katsottuna näyttää samalla. Kuitenkin tyypillisesti mustia aukkoja ympäröi aineista koostuva kertymäkiekko, ja tämä kertymäkiekko on tosiaankin yleensä kiekko. Se ei ole mikään pilvi, se ei ole mikään kertymäpallo, vaan se on kiekko, joka on johon on ainetta saattanut tulla kaikista eri suunnista, mutta joka tyypillisesti romahtaa kasaan kiekoksi. Samalla lailla kuin vaikkapa aurinkokunta on romahtanut kiekoksi, galakseissa tähdet on kiekossa. Tämä on maailmankaikkeudessa hyvin tyypillistä. Ja se johtuu siitä, että aineella on kykyä jäähtyä, mutta toisaalta se ei menetä pyörimismääräksi kutsuttua fysikaalista suuretta, ja tämän johdosta se johtaa siihen, että vaikka aine alkaa vajota, se ei yleensä vajoa täysin kasaan, vaan muodostaa kiekkoja, jotka pyörii sen keskuskohteen ympäri. Meillä on jatkokysymys mustaan aukkoon ajautuneen astronautin kohtalosta. Tai ei oikeastaan, vaan no joo. Jos mustaan aukkoon on uponnut valoa säteilevä tähti, niin eikö myös sen kuva pitäisi meidän näkökulmastamme olla jähmettyneenä mustan aukon pintaan? Kyllä, pitää paikkansa. Se, minkä takia tällaisia nyt ei sit käytännössä havaita, on se, että ensinnäkin meillä on vain yksi kuva mustasta aukosta, ja sehän on tällä hetkellä vain tämmöinen suttu.
että siinä ei paljon yksityiskohtia vielä näy. Nämä havainnot tulee tarkentumaan ja on hyvin todennäköistä, että myös meidän omasta linnunradan supermassiivisesta mustasta aukosta tullaan saamaan kuvan lähiaikoina. Mutta tärkein syy sille, että minkä takia tällaisia jäätyneitä kuvia, ikään kuin kaikuja mustasta aukosta ei nähdä, tai mustan aukon pudonneesta objektista ei nähdä, johtuu siitä, että hyvin nopeasti mustaan aukkoon pudotessaan tällainen vaikkapa tähti ja sen lähettämä valo menettää sitä mustan aukon läheisyydestä ulospäin kiipeävän valon energiaa tahdilla, joka saa sen siirtymään pois näkyvän valon aallonpituusalueelta. Et ensin saatetaan nähdä kyllä näkyvä valon aallonpituusalueella tähti, sitten se siirtyy infrapuna-alueelle ja sitten yhä heikommaksi käyviksi radioaalloiksi. Ja tällaista on erittäin vaikea havaita, sellaista on erittäin vaikea myöskin erottaa mistään muusta maailmankaikkeuden radiosateilijasta, eli en usko, että tällaista tullaan havaitsemaan. Täällä on vielä kysymys pyörivistä mustista aukoista. Pyörivätkö kaikki mustat aukot, ja jos pyörivät, onko singulariteetti pisteen sijaan donitsi, ja mitä tapahtumahorisontin ja singulariteetin välissä arvellaan olevan? Tämä on mahtava kysymys. Todennäköisesti kaikki mustat aukot nimittäin kyllä pyörii. Tämä johtuu tavasta, jolla mustat aukot syntyy. Eli kun tavalliset mustat aukot syntyy tähtien romahtaessa, niin tyypillisesti ne vie mukanaan, tämä aine vie mukanaan sinne mustaan aukkoon tämän tähden tavan pyöriä. Koska edes meidän aurinko ei ole mikään jäykkä objekti, joka vaan on ja möllöttää, vaan kaikki tähdet tyypillisesti meidän aurinko mukaan lukien pyörii oman akselinsa ympäri. Tähtien tapauksessa tämä pyöriminen ei tosin ole sellaista jäykän kappaleen pyörimistä niin kuin maapallolla. Tähdet pyörii niin sanotusti differentiaalisesti, eli eri leveysasteilla olevat alueet pyörii eri tahtiin, mutta yhtä kaikki ne pyörii. Ja silloin, kun massiivinen tähti romahtaa mustaksi aukoksi, niin se sitten pitää tämän pyörimismäärän itsellään ja sen johdosta saa sitten mustan aukon ja sen ympäröivän aika-avaruuden pyörimään myöskin. Sitten kysymys oli siitä, että no entäs siellä keskellä sitten, muuttuuko se singulariteetti jotenkin? Vastaus on kyllä. Pyörivän mustan aukon singulariteetti ei itse asiassa ole piste, vaan se on tämmöinen rengasmainen alue, joka ympäröi sitä laskennallista keskipistettä. Ja tosiaankin sinne muodostuu sitten kaksi horisonttia. On tämä ulompi tapahtumahorisontti, mikä on aika lailla samanlainen kuin ennenkin. Ja sitten siellä sisempänä on tämä singulariteettia ympäröivä alue, jolla on oma horisonttinsa, niin kutsuttu kosiin horisontti. Vaikka siinä kahden horisontin välillä ei tapahtuisi mitään ihmeellistä, niin itse asiassa siellä kosin horisontin ylittämisen jälkeen voi laskea, että siellä aika ja avaruus vaihtaa itse asiassa paikkaa uudelleen. Siinä mielessä, että ei olekaan enää välttämätöntä päätyä sinne mustan aukon aivan keskipisteeseen saakka, vaan voi liikkua siinä keskipisteen ympäristössä. Tosin siinä mielessä kummallisella tavalla, että niin sanotut suljetut ajanluotoiset käyrät tulee mahdollisiksi, eli voi itse asiassa liikkua myös ajassa. Mutta tästä hiukan enemmän siinä kirjassani. Ja ennen kuin annetaan spekulaatioiden mennä liian villeiksi, niin sanon samalla myös sen, että vaikka tämä kaikki pohjautuu vahvasti siihen, mitä yleisen suhteellisuusteorian kenttäyhtälöistä voi yksinkertaisissa tapauksissa laskea, niin en pidä kovin todennäköisenä, että todelliset meidän oman maailmankaikkeuden mustat aukot olisi näin yksinkertaisia. Mikä on mielestäsi suurin kehitysaskel mustien aukkojen tutkinnassa tähän mennessä? Tämä on todella hyvä kysymys. Mä en ole varmaan ikinä pysähtynyt ajattelemaan tätä. Tietenkin aivan valtavan suuri merkittävä asia on se, että me ylipäätään tiedetään mustia aukkoja olevan olemassa. Että yleinen suhteellisuusteoria syntyi puhtaasti Einsteinin päässä 1900-luvun alussa.
hyvin nopeasti 1916 vuonna, vaan muutama kuukausi yleisen suhteellisuusteorian syntymisen jälkeen saksalainen tähtitieteilijä Karl Schwarzschild ennusti mustien aukkojen olemassaolon ja teki sen tosiaankin tähän Einsteinin puhtaasti matemaattiseen rakennelmaan pohjautuen. Ja on aika hämmästyttävää, että se paljastui todeksi, että tällaisia kohteita, joita maailmankaikkeus selvästi on pullollaan, niitä tosiaankin on olemassa. Tämmöisiä hyvin eksoottisia paikkoja, jotka ei ole oikeastaan mitään muuta kuin reikiä tässä aikavaruuden kudelmassa, niin onhan se nyt hirvittävän kummallista ja samalla myös todella merkittävää, että tämä ylipäätään on paljastunut todeksi. Kyllä mä sitä pidän kaikkein merkittävimpänä asiana. Jos mustan aukon hiukkassuihku on kuuma, ja jos musta aukko lämmittää galaksin kaasua, niin miten tähdet voivat syntyä tässä kuviossa? Olenko ymmärtänyt oikein, että tähdet syntyvät kylmästä kaasusta? No mä en ole tähtitieteilijä, enkä ikinä sinänsä tutkinut tähtiä, että tässä ollaan mun heikolla alueella. Kun ne syntyy kylmästä kaasusta. Kiitos. Mä opin aina jotain uutta. Mutta tässä taitaa olla oleellisinta se, että millä tavalla mustien aukkojen hiukkassuihkut aiheuttaa sellaisia kaasun tiivistymiä, jotka saa sitten viime kädessä myös tähtiä syntymään. Et vaikka se kertymäkiekko on hyvin kuuma ja se hiukkassuihku on hyvin kuuma, niin ei puhuta niin kuin ollenkaan samoista alueista ja samoista aikaskaaloista näiden tähtien synnyn osalta, kuin mitä tapahtuu siellä mustan aukon lähellä. Et vaikka se kertymäkiekko mustan aukon lähellä pyörii minuuttien, tuntien tai päivien aikaskaalalla, niin tähtien synnyssä kestää vuosimiljoonia. Ja se tapahtuu valtavan paljon kauempana kuin siinä mustan aukon välittämässä läheisyydessä. Et siinä mielessä olosuhteet voi olla hyvin toisenlaiset kauempana ja myöhemmin. Kysymys yleisestä suhteellisuusteoriasta. Voiko sitä siis ajatella approksimaationa jostain yleisemmästä teoriasta, koska se ei mene yhteen kvanttimekaniikan kanssa? No näin mä sanoisin, kyllä. Vähän samaan tapaan kuin yleinen suhteellisuusteoria on syvällisempi teoria siitä Isaac Newtonin painovoimateoriasta, josta lähdettiin liikkeelle. Ei se Isaac Newtonin tapa ajatella painovoimaa ja laskea siihen liittyviä ilmiöitä on mitenkään menettänyt merkitystään silloin, kun puhutaan ilmiöistä, jotka ei kosketa äärimmäisen suuria mittakaavoja tai sellaisia alueita, joissa aikaavaruuden kaarevuus eli painovoima kasvaa hyvin suureksi. Muuten se on täysin pätevä teoria. Ja yleinen suhteellisuusteoria sit tarkentaa sitä ottamalla huomioon myös sen, että aika-avaruuden kaarevuus eli painovoima voi olla hyvin suurta, tai erilaisia ilmiöitä tulee näkyviin, kun puhutaan koko maailmankaikkeuden kokoskaalasta. Ja vastaavasti sitten on todennäköisesti olemassa joku yleistä suhteellisuusteoriaa tarkentava teoria, joka sitten selittää myös sen, että millä tavalla nämä eri mittakaavan ilmiöt saadaan sopimaan yhteen kvanttimekaniikan kuvaamien ilmiöiden kanssa. Voiko pimeä aine joutua mustiin aukkoihin ja onko se voinut muodostaa mustia aukkoja? Tämä on myös mahtava kysymys ja myös tähän mä otan kantaa tarkemmin kirjassani. Lyhyt vastaus on, että mahdollisesti, mutta ei kovinkaan todennäköisesti. Pidempi vastaus, joka selittää, että miksi tämä ei ole todennäköistä, on se, että pimeä aine on äärimmäisen heikosti vuorovaikuttavaa. Se on jotain. Jos nyt oletetaan, että se on uusia hiukkasia, niin se on uusia hiukkasia, jotka vuorovaikuttaa äärimmäisen heikosti paitsi tavallisen aineen kanssa, niin myös toisten pimeän aineen hiukkasten kanssa. Ja tällöin se johtaa siihen, että pimeällä aineella ei ole kykyä jäähtyä. Pimeä aine ei voi päätyä sellaisille radoille, jossa pimeän aineen hiukkaset kovinkaan tehokkaasti törmäilisi toisiinsa ja sitten säteilisi ulkopuolelleen jotain pimeää säteilyä, saaden vajoamaan nämä pimeän aineen hiukkaset yhä lähemmäs vaikkapa mustaa aukkoa. Tavalliselle aineellehan tapahtuu just näin,
sen vuoksi galaksit ja kertymäkiekot romahtaa kiekoksi tai voi jopa pudota sinne mustaan aukkoon saakka, mutta pimeän aineen hiukkaset, jos ne päätyy mustan aukon lähelle, niin sen sijaan, että ne muodostaisi kertymäkiekkoa tai putoaisi sinne mustaan aukkoon, niin ne muodostaa tällaisia musta aukkoa ympäröiviä kertymäpalloja. Tämä tosin on hyvin spekulatiivista, koska tällaisia ei ole koskaan havaittu, mutta on hyvin todennäköistä, että pikemminkin kuin putoaisivat mustaan aukkoon, niin muodostuu tällainen pallo. Vähän samaan tapaan kuin tiedetään galakseja ympäröivän tällaiset valtavan massiiviset pimeän aineen halot, joiden sisällä, jotka on pallomaisia ja valtavan laajoja, ja joiden sisällä galaksien näkyvät osat on kuin 2 euron kolikko rantapallon keskellä. Pimeä aine ei ole kovin tehokasta vajoamaan yhtään mihinkään. Sitten olisi kysymys mustien aukkojen ja antimaterian välisestä yhteydestä. Että mitä tapahtuisi, jos mustaan aukkoon tiputettaisiin vähän enemmän, vaikkapa neutronitähden verran antimateriaa, niin mitä siitä tapahtuisi? Musta aukko kasvaisi tämän antimateriakasauman massan verran, ja siinä se. Että hiukkasfysiikan näkökulmasta antiaine ei ole oikeastaan sen kummallisempaa kuin tämä tavallinenkaan aine, siinä mielessä, että mä kaivan sulle nyt sen hiukkasfysiikan standardimallin tähän näkyviin. Eli jokaisella hiukkasfysiikan standardimallin alkeishiukkasella on olemassa oma antiainehiukkasensa, mutta ei ne ole sen kummempia hiukkasia kuin nämä tavallisetkaan hiukkaset. Niillä on käänteinen sähkövaraus ja käänteinen spin, eli sisäinen pyörimistapa verrattuna tavallisen aineen hiukkasiin, mutta sama massa. Ja mustat aukot on sellaisia kappaleita, jotka tuntee vain massan, ja sen johdosta ne vaan nielee sitä massaa sisäänsä ja kasvaa tämän massan verran, mutta ei siitä sen kummempaa tapahdu. Tuon vähän edistyneempi kysymys selvästi. Mustien aukkojen yhdistyessä singulariteettien massaenergiaa häviää ja energiaa kuljettavia gravitaatioaaltoja generoituu informaatiota välittäen. Onko tapahtumahorisontti käsite harhaan johtava? En mä nyt sanoisi, että se on harhaan johtava, mutta vähän samalla tavoin kuin Hawkingin säteilyn tapauksessa aika-avaruus on kaareva myös mustan aukon ympärillä ja myös tapahtumahorisontin ulkopuolella aika-avaruudessa tapahtuvat ilmiöt voi vaikuttaa siihen, että minkälaiseksi se tapahtumahorisontin sisäänsä kätkemä alue muodostuu. Et kyllä tapahtumahorisontti edelleen on sellainen rajapinta, jonka ylitettyään ei sieltä enää pääse pakenemaan, mutta liian kirjaimellisesti ei pidä ottaa sitä, että miten aika-avaruuden kaarevuus sen ulkopuolella voi vaikuttaa siihen, että kuinka iso tämä tapahtumahorisontti on. Eli ei ole sinänsä niin kuin ongelmaa siinä, että mustien aukkojen sulautuessa yhteen ja säteillessä tässä prosessissa ikään kuin osan massastaan pois gravitaatioaaltoina. Että se vaan niin kuin johtuu siitä, että millä tavalla aika-avaruus vääntyilee siinä mustien aukkojen ympärillä. Jos edes valo ei pääse pois mustasta aukosta, vaan pysyy keskipisteessä, niin eikö siellä olisi sisällä mahdollista nähdä mitään? No mustassa aukossa, siis jos ylittää tapahtumahorisontin, niin silloin vääjäämättä tosiaan putoaa sinne keskipisteeseen. Mitä siellä keskipisteessä tapahtuu, niin se on nykyfysiikan teorioiden ulkopuolella ja siihen ei oikein pysty tarkasti vastaamaan. Mutta mustan aukon sisällä, koska siellä kaikki putoaa sinne kohti keskipistettä, niin ei oikeastaan voi katsoa ympärilleen, ei tule näkemään, että tuossa toi kaveri putoaa vieressä mun kanssa, mutta ylöspäin katsomalla voi kyllä nähdä sieltä ulkopuolelta maailmankaikkeudesta mustaan aukkoon putoavan aina.
sitä mukaan, kun se putoaa sinne mustaan aukkoon. Eli tavallaan siellä mustan aukon tapahtumahorisontin ylittämisen jälkeen se oma näkökenttä kapenee sellaiseksi keilaksi, jossa voi nähdä sinne ulkopuolelle, mutta ei oikeastaan mitään muuta sieltä sisäpuolelta. Missä on lähin musta aukko? Ei tiedetä, mutta todennäköisesti ainakin tuhansien valovuosien päässä. Uskotko, että mustat aukot ovat niin sanotusti kaljuja, eli lähes samanlaisia keskenään? En. Tämä on tosi hyvä kysymys. Tällä lausahduksella, että mustat aukot on kaljuja, tai mustilla aukolla ei ole hiuksia, viitataan siihen, että mustia aukkoja kuvaa loppujen lopuksi mustia aukkoja yleisen suhteellisuusteorian mukaan kuvaa loppujen lopuksi vain muutama luku. Eli se, että minkälainen on mustan aukon massa, minkälainen on mustan aukon pyörimismäärä ja mikä on mustan aukon sähkövaraus. Kun nämä kolme lukua on tiedossa, niin sen jälkeen musta aukko, jolla on vaikkapa arvot 1, 2 ja 3 sopivasti valituissa yksiköissä, niin se on täysin identtinen yleisen suhteellisuusteorian mukaan toisen vastaavan mustan aukon kanssa, jolla nämä samat parametrit saa samat arvot. Eli mustilla aukoilla ei yleisen suhteellisuusteorian mukaan ole hiuksia, niillä ei ole mitään sellaisia ominaisuuksia näiden kolmen lisäksi, jolla voisi identifioida, että toi on nyt musta aukko numero 1 tai musta aukko nimeltä Anne ja toi on musta aukko nimeltä Tommi. Niille ei voi antaa sellaisia ominaisuuksia, koska ne on identtisiä. Mutta nyt sitten asia, johon en tässä esitelmässä niinkään mennyt, mutta johon kirjassa kyllä sukelletaan syvemmälle, on mustia aukkojen niin sanottu informaatioparadoksi, joka koskettaa sitä, että mitä tapahtuu mustaan aukkoon heitetylle sanakirjalle ja sen sisältämälle informaatiolle silloin, kun musta aukko jonakin päivänä höyrystyy ja katoaa maailmankaikkeudesta, että onko se informaatio nyt sitten kadonnut vai eikö. Kvanttimekaniikan mukaan informaatio ei voisi koskaan kadota, mutta yleisen suhteellisuusteorian mukaan näin voi käydä, tai näin näyttäisi käyvän. Uskotaan, että niin ei käy, että kvanttimekaniikka näistää viime kädessä se, mikä on oikeasti oikeassa. Tapaa tähän ei kuitenkaan ole löytynyt, että millä tavalla tämä informaatioparadoksi ratkottaisi. Kuitenkin yhtenä mahdollisuutena tähän on esitetty sitä, että mustilla aukoilla olisikin itse asiassa paljon enemmän kuin nämä kolme ominaisuutta. Voisi olla, että niillä olisi itse asiassa ääretön määrä tällaisia niin sanottuja pehmeitä hiuksia, joihin nämä vaikkapa mustan aukkoon heitetyn sanakirjan informaatiobitit tallentuisi ja joista se sitten jotenkin mustan aukon höyrystyessä myös vuotaisi ulkopuolelle. Eli viime kädessä mäkin kyllä luulen, että kyllä mustilla aukoilla varmaan jonkunlaisia sisäisiä vapausasteita ja lihiuksia on, mutta mitä ne oikeastaan on, niin sitä ei vielä tiedetä. Mutta se on hyvin aktiivisen tutkimuksen aihe. On esitetty teoria kahden mustan aukon yhdistyessä, että syntyy vaahtoa, jonka kuplat ovat niin sanottuja oikeita tyhjiöitä, ja jos aukot eivät niele näitä kuplia, ne puolestaan nielevät koko universumin. Etenisikö tämä valon nopeudella? Olisiko meidän mahdollista havaita tätä ennalta? No me havaittaisiin se silloin, kun se valon nopeudella pyyhkii meitä kohti. Että on tosiaan spekuloitu tällaisella, että itse asiassa me elettäisiin tällaisessa epästabiilissa tyhjiössä tällä hetkellä, että tämä kaikki meidän havaitsema universumi olisikin vaan sellaisessa tilassa, joka ei ole se todellinen pysyvä tyhjiötila. Ja voi olla, että mustat aukot vois sitten, tai tapahtumat mustien aukkojen lähistöllä voisi laukaista tällaisen siirtymän todelliseen tyhjiöön, ja syntyisi tällainen pieni kupla, jonka sisäpuolella aika-avaruus olisi siinä todellisessa tyhjiötilassa, ja sieltä se sitten se kupla lähtisi laajentumaan valon nopeudella ympäröivään universumiin. Me havaittaisiin tämä siinä kohtaa, kun se pyyhkäisi meidän kohdalle ja kerralla romauttaisi
meidät sinne todelliseen tyhjiöön, jossa todennäköisesti esimerkiksi alkeishiukkasten massat on erilaisia kuin mitä ne on tässä meidän nykyisessä universumissa. Ja tämän johdosta sitten esimerkiksi atomit hajoaisi ja me saataisiin sanoa hei hei kaikelle, kaikelle sille, mitä me olemassa olevaksi tunnetaan. Mutta en mä nyt kovin todennäköisenä tätä pidä, että tällaisia spekulaatioita on sinänsä ihan perustellusti esitetty, mutta on myös paljon sellaista, mikä puhuu sen puolesta, että me eletään kyllä siinä todellisessa tyhjiössä, eikä tällaisia kuplia pääse muodostumaan. Ne ei syytä huoleen. No, sitten se olisi jatkokysymys tähän, aion hävyttömästi esittää sen tähän väliin. Eikö tähän liity vähän sitäkin, että jos tämmöinen kupla lähtisi liikkeelle meistä hyvin kaukaisessa universumissa, niin universumin laajenemisen takia se ei välttämättä saisi meitä koskaan kiinni? Ei. Se johtuu siitä, että siis mä nyt oletan, että toisella universumilla sä tarkoitat sellaista hyvin kaukaista osaa, joka joo, en tarkoittanut sanoa, joo. Joka on meidän niin sanotun kosmisen horisontin ulkopuolella, eli alueella, jonne valo ei ole vielä, jolta valo ei ole vielä saapunut meille maailmankaikkeuden nykyisen eliniän aikana. Jos oletetaan, että tämän kosmisen horisontin toisella puolella luonnonlait onkin nyt toisenlaisia, että maailmankaikkeus siellä onkin, onkin siinä todellisessa tyhjiötilassa, niin nyt kysymys kuuluu, että käykö niin, että tämä, jos maailmankaikkeuden laajeneminen kiihtyy, niin koskaan se kupla ei sieltä laajene meille saakka. Mutta vastaus tähän on, että ei, koska maailmankaikkeuden kiihtyvä laajeneminen ei tarkoita sitä, etteikö tämä kosminen horisontti edelleen kasvaisi, etteikö meillä edelleen tulisi tietoa sieltä ulkopuolelta. Se vaan tapahtuu koko ajan pidemmin käyvin ajanjaksoin. Eli enää yhdessä kosmisessa ajassa, niin sanotussa Hubblen ajassa, se informaatio sieltä ei kanna meille. Kiitos. Sitten on kysymys eksoottisesta kohteesta nimeltä Planckin tähti. Mikä se on? Hyvä kysymys. Mä voisin kysyä samaa. En mä tiedä, mikä se on. En ole ikinä kuullutkaan, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että kysymys olisi mitenkään tyhmä, koska teoreettiset fyysikot on ehdottanut kaikenlaista eksoottista kompaktia objektia olemassa olevaksi. Ja vaikka mä nyt en valitettavasti tiedäkään, että mitä Planckin tähdellä tarkoitetaan, niin ehkä mä voin ovelasti kääntää tämän siihen, että mä tiedän, mitä vaikkapa aksionitähdet on, tai mitä vaikkapa pörröpallot on, koska tällaisiakin on esitetty. Fuzzyball on tämä termi englanniksi. On nimittäin mahdollista, että jos on meidän tuntemia alkeishiukkasten lisäksi jotain muitakin alkeishiukkasia olemassa, niin kenties nekin voisi muodostaa semmoisia eksoottisia, ehkä vähän neutronitähden kaltaisia kompakteja objekteja, jotka koostuisi puhtaasti vaikkapa aksioninimisistä hiukkasista tai sitten joistain vielä kummallisemmista hiukkasista. Planckin tähti, vaikka mä nyt en tiedäkään, että mitä se on, ja tässä spekuloin tällä, niin se tuo mun mieleen sen vaihtoehdon, että on esitetty, että jos mustat aukot tosiaankin säteilee Hawkingin säteilyä ja jonakin päivänä höyrystyy, niin kenties ne ei tee sitä ihan loppuun saakka. Et kenties ne ei katoa maailmankaikkeudesta kokonaan, vaan jäljelle jää semmoinen pienen pieni Planckin massainen otus, joka on äärimmäisen pieni ja äärimmäisen tiheä, ja joka sitten jää sellaisena hitusena maailmankaikkeuteen leijumaan. Mä en tiedä, viitataanko Planckin tähdellä nyt ehkä tähän. Munkin piti käydä ihan Wikipediassa katsomassa, että mistä tässä mahdollisesti on kyse. Tämä ilmeisesti liittyy silmukkakvanttigravitaatioon, ja on tämmöinen hypoteettinen kompakti kohde, joka sijaitsee tällä tapahtumahorisontin sisällä. Okei, aina oppii uutta. Kyllä. Kuinka suuri mustan aukon tulisi olla, että se imaisisi maapallon, vai onko koolla merkitystä? On sillä merkitystä, että
Totta kai, jos tulee täysosuma, niin silloin tietenkin käy niin, että musta aukko painelee maapallon läpi ja jättää siihen sen mustan aukon halkasian suuruisen reijän. Näin ensi alkuun. Ainoastaan siinä tapauksessa, että se mustan aukon tapahtumahorisontti olisi paljon suurempi kuin maapallon halkasia, niin musta aukko voisi nielasta maapallon jotenkin kerralla sinne sisäänsä. Okei, ehkä tässä pitää ottaa huomioon se, että jos sen halkasia on vaikkapa kilometrien luokkaa, niin sitten se on kyllä niin massiivinen, että maapallokin itse asiassa rupeaa jo litistymään sen spagettifikaation tavoin. Eli itse asiassa ehkä tällaista pelkkää reikää maapalloon ei tulisi. Mutta mun pointti on nyt siinä, että niin kun lähtökohtaisesti riittävän pieni musta aukko ei tekisi maapallolle yhtään mitään, se vaan painelisi läpi. Mutta jos se on riittävän iso ja riittävän massiivinen, niin vasta silloin se voi tehdä maapallolle jotain havaittavaa. Sillä voi olla havaittavia seurauksia, esimerkiksi just siinä, että se tuottaa reijän, tai sitten se viime kädessä saa maan aineen putoamaan sinne, mutta ei se mitenkään suoraan ahmaise maapalloa. Mutta mitä tulee tähän koko luokkaan, niin en valitettavasti osaa sanoa näin suoraan kädellä. Uskotko, että valkoisia aukkoja vielä löytyy? No saa nähdä. Että mä luulen, että 50 vuotta sitten suurin osa tutkijoista olisi sanonut, että he eivät todellakaan usko mustia aukkoja olevan olemassa. Että jos mä nyt vastaan tähän, että en usko, että valkoisia aukkoja löytyy, että se on liian eksoottista, niin en mä tiedä. Ehkä mä oon historian väärällä puolella silloin. Että mä en uskalla sanoa niin, mutta en mä nyt niin kuin nykytiedon valossa pidä sitä mitenkään todennäköisenäkään. Olen toiveikas. Viime kädessä mikä tahansa, mikä viittaisi meidän tunteman kvanttimekaniikan ja yleisen suhteellisuusteorian tuolle puolelle, niin se olisi erittäin tervetullutta. Tässä olisi tarkentava kysymys vielä siihen, että jos gravitaatioaallot hyvin kaukana siitä lähtöpisteestä venyttää materiaa hyvin vähän, niin venyttääkö ne materiaa paljon enemmän sitten lähellä gravitaatioaaltojen syntypaikkaa? Joo, kyllä. Et vähän samaan tapaan kuin vaikkapa lampeen heitetty kivi tuottaa siinä kiven molskahduspaikassa isoja aaltoja suurella amplitudilla, eli suurella korkeudella, niin sitten myös kahta toisiaan kiertävää mustaa aukkoa lähempänä gravitaatioaallot on myös voimakkaampia. Sitten tässä olisi tämmöinen selventävä kysymys tyhjiön ja mustien aukkojen luonteesta. Kuinka tyhjiö voi kasvaa niin sanotusti nielemällä ainetta? Eihän se voi olla tyhjiö, jos sinne menee ainetta. Ei voikaan. Viitataanko tällä siis, tai siis no, ehkä tässä pitää ensin korjata se, että se mitä tyhjiöllä hiukkasfysiikassa tarkoitetaan, ei ole tila, joka on täysin tyhjä kaikesta aineesta, vaan tila on se, tyhjiö on se kvanttikenttien perustila, se tila, jossa energia on minimissään. Siinä voi kuitenkin edelleen olla tapahtumia, se voi edelleen kuplia hiukkasia, se voi edelleen olla sellainen epästabiili tai sanotaanko metastabiili tila, josta voi tapahtua siirtymään johonkin toiseen perustilaan. Mä en tiedä, viitattiinko tässä kysymyksessä nyt mustaan aukkoon vai just siihen mahdolliseen tyhjiökuplien syntyyn. Täytyy myöntää, että mäkään en ole aivan varma, mutta näin mä tulkitsin sen itse tuossa lukiessani. Voiko mustan aukon sisälle viedä energiaa? Voi, ja käytännössä viedäänkin silloin, kun sinne putoaa jotain. Että ei saa mitään sen enempää eikä vähempää kuin energiaa. Mä luulen, että meillä alkaa vähän olla kysymykset tässä lopussa.
näin ollen mä sanoisin, kiittäisin Tommi sua vielä tästä erinomaisesta esitelmästä, jota on myös täällä chatissa kiitelty jo runsaasti ja meillä oli reippahasti kuulijoita, mukavaa. Ja näin omasta puolestani toivon, että Linnunradan keskustan supermassiivisesta mustasta aukosta saataisiin kuva sillä lailla nopeasti, että voitaisiin Tuomas Savolaista pyytää ensi keväänä puhumaan siitä kuvasta taas meille. Jäämme elämään jännityksessä ja me toivotetaan teille kaikille hyvää vuodenvaihdetta ja Urson esitelmät palaavat ruutuun taas keväällä. Hommatkaa Tommin kirja kirjastosta tai kirjakaupasta. Kiitoksia kaikille. Kiitos.